on nyt aika tolleen. Ai vittu, noin sun viikset on kyllä päivät. Se on ihan setämies luukki. Kunnon mursu vittu. Kunnon. Kato, kun mä mietin sitä, että kun ei toi parta oikein kasva, niin kuin, tai siis kasvahan se, mutta ei niin kuin tolleen tyylillä, niin mä ajattelin, mä niin kuin ikään kuin vedän jonon ohi ja menen suoraan sinne ylimmälle tasolle, joo, jätän pelkät. Joo, koska mä, musta jo tohon, mä en pysty sitä tota. Siis mä, se näyttää niin kuin... Tästä on aika tulee kuin pieni trendi, koska täytyy sanoa, että mä oon nyt nähnyt esimerkiksi Meijersillä niin muutamia hahmoja, joilla on ilmestynyt pelkät sen jälkeen, kun mä oon alkanut rokkaa tätä. Niin... Kato, kun viikset, niin mikähän se ikäraja siinä on, että sä voit olla viikset, koska me tiedetään, että kaikilla jonneilla, kun ne on alkaa se murrosikä, niin tulee ne amisviikset. Niin. Ja näin. Mutta missä vaiheessa, koska mä en voi vielä rokkaa viiksiä, se ei ihan ole vielä. Mä oon 28 kuitenkin, tiedätkö? No, mutta siis, mä sanoin enemmän semmoinen, kun se on enemmän semmoista, niin kuin, mun mielestä semmoinen habituskysymys, että jos oot semmoinen, tiedätkö, niin kuin 50-kilonen, tiedätkö, niin kuin uistelusiima, ja sitten, tiedätkö, töissä enää graafisena suunnittelijana, jossain mainostoimistossa tai joku parturikampaaja ja jakkustoo pipoja, sitten on ne viikset ja sille vähän vahalla vedetty kärkeä kippuralle. Se antaa vaan käsityksen, että sä imet munaa. Eikä siinä ole sinänsä mitään vikaa, mutta... sun viikset taas kertoo, että sä niin kuin ajat naisia ja herra niin, jumala, niin, minun munaani imetee. Kyllä, just näin. Se on joku raja kyllä. Ja siis hauskintahan on siis se, että miten paljon niin kuin nämä viikset, että jos ajatellaan, että parta oli semmoinen, että se herättää naisessa semmoista vähän niin kuin 50-50, että puolet dikkaa ja puolet ei, niin siis nämä siis viikset herättää nimenomaan naisessa aivan vitusti pelkkää positiivista kommenttia. Se on ollut aika yllättävää, että kuinka paljon niin kuin daamit dikkaa. Sitten kun vedetään tarpeeksi törkeäksi tämä homma, niin se jotenkin niin kuin sitten skulaakin ihan. Kato, kun siinä tulee se karisma. Kato, siinä on just, että kun nuorella pojalla ei voi olla karismaa. Ei sulla voi olla karisma. Karisma on niin kuin... Tuleeko se... mulla muuten nyt ääni sisään? Pitäisi mun painattaa, että erikseen tämä rekki kanssa päällä. Onko se joku rekkinappula siellä? Mä en tiedä. En mä tiedä, kun siis mä katson vaan, että kun mulla ei piirry siis tuohon mitään samanlaista viivaa, mikä piirtyy nyt sulle. Kyllä kaikki nauhoittaja toimii, kyllä. Okei. Mä vaan katsoin. Mä näen sun äänen tässä tämmöisenä käppyränä. Joo. Mutta mun oma soundi on vaan tuommoinen... Niin kuin... Ja tämän rekin aikana voi olla ehkä kuvanlaatu vähän sen heikko, mutta se tallentaa sen niin priimana. Eli tässä ohjelmassa on hyvä se, että me ollaan eri puolella tätä planeettaa, niin monella muulla softalla tulee viiveitä. Ja sitten ääni ja kuva ei mätsää, mutta tässä se niin kuin ei ole se. Joo, siis itse asiassa hyvin pysyy mukana. Mä tein tällä jo silloin, kun tämä koronahässäkkä oli niin kuin silloin alkoi, niin mä tein esimerkiksi just Killen ja Matiaksen kanssa tehtiin, mutta siellä me käytiin silloin sitä pelkkää audio. Joo. Audio niin kuin aspekti tässä, mutta joo, no joo. Hei, kerros vähän, mä haluan kysyä sinulta tuosta Suomen kehorakennusliitto hommista, kun mä en ollut Suomessa nyt. Eli ikävähän oli tietenkin nämä COVID-jutut ja kaikki, yleisö ei päässyt messiin. Ja nyt tuli tänään, luin justiinsa tuosta Instagramista se uuden päivityksen, että onko se nyt Tampereella järjestetään seuraavat kilpailut. Osaisitko vähän kertoa, että mikä meininki siellä Suomen kehorakennusliitossa menee, että sehän oli, kun tuli se jakautuminen silloin aikoinaan ja näin, ja kaikki oli vähän, mitä se oli kehorakentajille nyt tapahtuu, että viekö nämä bikinitytöt ja nämä fitnesspojat nyt tämä meidän paika ja platformin kilpailu ja näin, niin osaatko vähän kertoa, millainen tilanne, miten COVID on vaikuttanut tähän? No just silloin, niin kuin se, mitä se nyt oli, 2018 loppuvuotta, kun se oli, vai 2007, no silloin kuitenkin, kun tämä homma 17 lähti, niin, kuin, niin silloin 17. kun tämä jako tapahtui, niin 2018 ja 2019 oli vielä niin kuin normaali tässä, ja sitten oli näitä vähän vaikeampia aikoja, tässä nyt on ollut nämä pari viimeistä vuotta niin kuin tämän yleisön ja muun suhteen, mutta siis tosiaan niin kuin tavallaan se ajatus, millä silloin siihen lähdettiin, silloin kun miettii, että kun tuli tämä niin kuin FSU halusi erottautua tästä Suomen kehonrakennusliitosta, ja vähän siellä päässään sitä manailtiin silloin, että niin kuin kehonrakennus on kuoleva laji ja jiidajaa, tämmöistä niin kuin paskaa. Ja se porukka, jolla silloin lähdettiin sitä niin kuin SKL-hommaa viemään eteenpäin, niin ideahan oli nimenomaan näyttää se, että se kehonrakennus on vittu kaikkea muuta kuin kuollut laji. Että se on aina ja ikuisesti, kun puhutaan niin kuin fysiikkalajeista, niin bodybuilding on se vitun kuninkuuslaji.
Eihän sun tarvitse olla kummonenkaan niin kuin Einstein, että kun sä oot käynyt jossain Fitness Expo tai mistä tahansa, niin kehonrakennuksen SM, se on aina se tapahtuma tai se kilpailu, mikä vetää aina eniten yleisöä. Niin, niin ei se ole niin kuin sen kummempaa. Siinä niin kuin se alkuperäinen missio oli vaan niin kuin osoittaa se, että se kehonrakennushan ei tästä maasta katoa mihinkään. Ja tavallaan niin kuin aukesi nyt tilaisuus sitten tehdä sitä hommaa silleen, että se tehdään enemmän niin kuin kilpailijoiden ehdoilla ja enemmän sen lajin ehdoilla ja silleen, että jos joku nyt näkee sen vaivan, että dieettaa itsensä kisoihin, niin sille annetaan se lava-aikaa sen verran, että sille ei tule ihan semmoinen paska olo, että sut vaan kävelytetään sinne ja kävelytetään pois ja painu vittuun. Vaikka se et olisikaan hyvä, vaikka se olisitkin vittu viimeinen, niin silti sä oot sen duunin tehnyt ja sen vaivan nähnyt. Ja kilpailijana ja lajin harrastajana ja niin kuin aficionadona sä vähintäänkin ansaitset sen. Ja kun se asia tehdään siltä niin kuin näkökulmalta, niin silloin se väistämättä siitä tulee myöskin tapahtuma, josta myöskin yleisö nauttii. Ja joka niin kuin kunnioittaa ja niin kuin antaa sille lajille sen arvon, mikä sille musta kuuluu. Kyllä. Kyllähän se niin fakta on se, että siinä niin FSU loppuaikana varsinkin, niin kyllähän ne alkoi olla vähän semmoista läpijuoksemista osittain ne kisat. No okei, sitten tavallaan se, että kun pari ekaa vuotta meni helvetin hyvin, kilpailijamäärät oli loistavia, yleiset määrät oli hienoja, ja sitten vähän laajennettiin ja otettiin lisää näitä lajeja mukaan. Se on vähän tämmöistä varovaista kokeilua, että katsotaan, että miten se lähtee liikkeelle, ja sekin on oikeastaan tullut sitä kautta, että esimerkiksi joku bikini, niin kyllä mä voin henkilökohtaisesti sanoa näin niin kuin ihan yksityishenkilönä, vaikka liiton hallitusjäsen olenkin, että kyllä mä olin varmaan viimeiseen asti vastusti esimerkiksi niin kuin joku bikinin mukaan ottamista. Mutta totta kai, niin kuin, koska se myöskin se kentältä se paine on aika kova, ja se kysely ja halu on suuri, ja tuolla on paljon niin kuin kilpailijoita, jotka haluaa kilpailla muissa ympäristöissä kuin esimerkiksi näissä FSU-kisoissa, niin miksei kokeillaan, mitä se homma toimii, ja ainakin nyt omasta mielestä se on mennyt nyt ihan niin kuin mallikkaasti. Ollaan pystytty pitämään se homma semmoisena, että siinä ei tavallaan niin kuin mikään laji kärsi toisen edessä, tai niin kuin mikään ei ole, niin kuin laji ei joudu ikään kuin toisen lajin takia jää niin kuin vähempään arvoa ja näin päin pois, että siinä mielessä se on ollut ihan onnistunutta se homma. Ja sitten taas niin kuin just esimerkiksi, kun ajattelet, että viime vuonna meillä oli puoli salia täynnä tuon koronan takia, niin meininkihän oli silti häälytön. Ja totta kai, kun ajattelee, että toi viime vuosi, kun meillä oli tyhjä sali, niin esimerkiksi itse kun olin sen lavalla tapahtumaan juontamassa, niin onhan se aika, eihän se fiilis ole ihan sama. Ei, nimenomaan tota mä sanon kanssa, että toi on se, mikä, jos sä oot siellä lavallakin, ja sä heität poseerauksen, niin kun jengi huutaa, niin sähän olisit, että tämä näyttääkin hyvälle, sä, kun sä oot niin. Mutta sitten jos sä oot, vittu, joku yskäsee, sä kuulet sen, tiedät, niin. just näin. Niin sä oot sillä, että voi vittu, niin että sä tiedät, sä pölypallo vaan menee siellä taustalla, tiedät sä vähän tyylisesti, niin se on vähän sillä, että ei vitsi, onko tämä nyt, kun se kerrakennuskilpailu, se on niin kuin taideshow, mutta se on myös rockishow samaan aikaan. Siis just näin. Ja nimenomaan siis se, että mitä mä niin ajattelen sitä, että mikä mun mielestä kehon rakentajassa on tärkeä ominaisuus, on myöskin se, että pitää olla niin kuin showmies ja pitää olla semmoinen vähän niin kuin viihdyttäjä ja että et sä haluat mennä sinne lavalle ja pamauttaa, tiedät sä niin kuin, lyödä sille yleisölle luun kurkkuun tai näyttää niille, sille välittää sitä semmoista niin kuin vitun mahtavaa energiaa. Tämä on niin kuin hieno esimerkki, niin kuin Matias Niemi esimerkiksi. Kyllä, hyvä esiintyjä. Niin siis aivan älytön esiintyjä. Siis, joka kerta, kun Matias niin kuin on tehnyt tekemään vapariaa niin kuin näissäkin SM-kisoissa, mitä tässä on nyt ollut juontamassa, niin mulla itsellä on tietysti niin kylmät väreet ja pala kurkussa, kun se miten se jengi räjähtää. Joo, se jengi, ja se on vähän kuin jalkapallo. Ja se miten niin kuin näkee, ja se miten Matias esimerkiksi näkee, kuinka se energia niin kuin, kuinka nauttii, se niin kuin täyttää sen, se niin kuin, ja se niin kuin, kuinka se niin kuin arvostaa sitä. Siis, se on helvetin hienoa, mutta sitten taas esimerkiksi tuossa, kun juttelin muutamien kilpailijoiden kanssa niin kisan jälkeen, niin jotkut koki, että oli itse asiassa jopa niin kuin, ei jännittänyt niin paljon mennä, tiedätkö, oli tyhjä sali. Et esimerkiksi joillekin ensikertalaisille, niin oli itse asiassa niin kuin miellyttävämpi kokemus mennä sinne lavalle silleen, että oli vaan ne tuomarit ja
No sitten me, tämä striimihän meillä oli, joka sitten toimi ihan hyvinkaan ilmeisesti, että siellä oli tosiaan Katajan Toni ja Halmo Antti sitten toimi siellä niin kisa-isäntä, siis studio-isäntinä ja näin, mutta et, joo, oli se vähän niin kuin omasta näkökulmasta, niin oli se kyllä vähän tämmöinen latteampi SM-kisa tänä vuonna, ja varsinkin kun oli vielä juhlavuosi ja näin, niin no joo, mutta toivottavasti ensi vuonna nyt sitten taas saadaan sitä porukkaa sinne, ja nyt ensi vuonna me ollaan Tampereella, vaihdetaan vähän paikkaa, katsotaan miten toimii sitten toi Tampere, 3.9. on juurikin nyt lyöty julki toi päivämäärä, niin voi sitten porukka tietää sitten laittaa niin kuin aikataulut kuntoon. Ja nythän tämä siis, tästä nyt niin kuin, jos sä olit jatkaa, niin tavallaan tässä nyt on mielenkiintoinen nyt tavallaan tämä tilanne muutenkin nyt, kun on tämä NPC Worldwide ja on näitä Pro Qualifier-kisoja ja kun näähän ei, esimerkiksi nämä NPC Worldwide ja nämä, niin hehän eivät tee mitään yhteistyötä niin kuin minkään tämmöisen paikallisten tasojen liittojen kanssa, esimerkiksi meidän kanssa, mm-hmm. niin kuin että vaikka toki niin kuin mekin sitten ollaan noista parista ensimmäisestä SM-kisasta, niin me sitten kustannettiin sitten parhaat kilpailijat sitten niin kuin liiton piikkiin sitten kilpailemaan näihin Pro Qualifier-kisoihin totta kai, koska ne on niin kuin avoimia kisoja. Mutta nythän sitten tämä NPC Worldwide hommahan on tuomassa nämä tämmöiset, ne järjestä pelkästään Pro Qualifiereita, vaan myöskin tämmöisiä Regional Qualifiereita. Esimerkiksi ensi vuodellahan Suomeen on taas buukattu yksi Pro Qualifier ja myöskin Regional Qualifier, joka käytännössä ilmeisesti tulee tarkoittaa sitä, että jos et sä kisaa tämän NPC Worldwidein Regional Qualifiereissa, niin sä et saa osallistua sitten Pro Qualifiereihinkaan. Tältähän se niinku vähän nyt niinku haisee. Elikkä toi meininkihän on täällä asiassa. Niin se alkaa tulla vähän siis semmoinen, että ei kai tämä nyt muutu sitten semmoisessa vähän niin kuin SFU-meiningiksi, että jos sä kisaat meidän kisoissa, niin sitten sä kisaat vaan meidän kisoissa. Siinä oli jotain muuta klausuuleja, että jossa siinä välissä, mä en muista tarkkaan, mutta siinäkin oli jotain rajoituksia joissain muissa liitoissa kisaamiseen ja tämmöistä, mikä ei mun mielestä sitten niin kuin taas oikein näytä hirveän hyvältä, mutta se ei tietenkään liity meidän niin kuin SKL-toimintaan sillä lailla mitenkään ja uskon, että noita pro-kisoja, noita pro-qualifierita, esimerkiksi kun on nyt nähnyt Englannissa muutama, ja se, mikä Suomessa on järjestetty esimerkiksi, niin on mun mielestä suoraan sattuna niin vitun huonosti järjestettyjä tapahtumia, että en mä näe, että se uhkaa sinänsä niin kuin esimerkiksi meidän kisaa, koska kaikki, ketkä on niin kuin SKL-kisoissa kisannut, tietää, että se kisa on hyvin järjestetty, ja edelleenkin väitän, että se niin kuin Suomen mestaruustitteli, niin sillä on kuitenkin arvoa. Joo, edelleen kai pro-kortteja ei tuolla kuitenkaan ihan ilmaiseksi myöskään niin kuin jaella näissä kisoissa ja näissä qualifiereissa ja myöskin vähän kuin ne perusteet, millä niitä siellä jaellaan, niin on kyllä välillä vähän erikoisia. No mutta siis laji on itsessäänkin tietysti erikoinen, mutta joo siis tämä on niin kuin nyt tavallaan jännä semmoinen niin kuin uusi kulma myöskin tuohon ensi vuoteen, että nyt kun tulee näitä regional qualifiereita, niin kuin että miten se koko kuvio tulee sitten rakentumaan, miten se niin kuin muuttaa tätä hommaa. Se on ehkä pieni mitään. ongelma se, että Suomi on niin pieni maa, että siellä on, tiedätkö, niitä kilpailijoita on niin vähän, että mä ymmärrän tuossa regional qualifierin, jossa on Brasiliassa, jossa täällä on 300 miljoonaa ihmisiä, täällä on kehorakennuskulttuuri paljon isommassa osassa kuin missään Suomessa, että täällä on sitä niin kuin kisaja on. Mä halusin vähän sen palaa nopeasti, mä komppaan tuossa, mitä sanoit äsken, että sanoit, että kehorakennuksen arvo, se on se kuningaslaji. Mutta niinhän se meneekin. Jos sä katsot vaikka Mr. Olympian, että Classic Physique Olympia saa, onko se nyt 40 tonnia. Ja sitten taas Mr. Olympia kehorakennussarja saa 400 tonnia. Että se on 10 kertaa enemmän palkintorahaakin. Niin se, koska se ihmiset menee sinne Mr. Olympia ja kehorakennuskilpailuun, ne haluaa nähdä nyt friikkejä. Ne haluaa nähdä 80 kiloisia uimaousutyyppejä. Niin. Semmoisia samoja tyyppejä, joita ne näkee joka päivä omalla salilla. Niin. Vaan ne haluaa nähdä niitä mutantteja. Ne haluaa sanoa, mitä vittu. Kyllä. Siinä on kehorakennus on se kuningaslaji ja siinä on se hieno juttu, että bikiniin sä voit osallistua 6 kuukauden treenaamisen jälkeen. Kyllä. Sä laihdutat, että sulla on hyvät geenit, sä voit mennä bikiniin, sä voit voittaa, sun olla pro. Tai näihin, että se on nopea, mutta kehorakennukseen sä et mene 6 kuukauden treenaamiseen. Ei, todellakaan. 6 vuotta on vähintään se aika käytännössä. Ja totta kai siis niin kuin klassik fysiikki esimerkiksi on mielenkiintoinen laji tavallaan, koska se
siinä just tavallaan, kun tulee tämä pituus-painoraja-aspekti vastaan, joka tietysti tekee siitä sitten, niin kuin, niin, tuo siihen mitä mieltä sä oot? Se oli mun seuraava kysymys sulle, koska Classic Physique, jos mä oon rehellinen, jos mä katson niitä Olympia of Classic Physique, onko se, joka tuli kakkoseksi, onko tämä Terence Ruff, mikä tämä on? Aivan uskomaton. Aivan uskomaton fysiikka. Aivan uskomaton poseeraus. Siis mulla tuli niin kylmiä väreitä, mä katsoin, että tämä on kehonrakennusta. Ja mä tykkään Classic Physiqueista. Ja mähän yritin sitä Classic Physiqueä täällä, mutta mä otin vaan pataan, koska mä en ole niin klassinen. Ja mä joudun itsensä jopa niin kuin menettää lihasmassaa, että mä mahun sinne painoluokkaan. Ja sitten kun mä menetin lihasmassaa, niin ei se mun lihaskaan enää näyttänyt niin hyvälle. Ja sitten kävi just se lyhyt kisa, mitä sä sanoit, että kun te annatte SQL:ssä nyt paljon sitä lava-aikaa, vaikka sä oot paska, niin meitä tätä konseptia. Mä reissaan 12 tuntia bussilla per suunta mun kisoihin. Mä oon prepannut näin. Ja mä en päässä top 5. Mä luulen, että mä olin top 7 15. Se on National Sess, missä mä kävin. Ja mä en päässyt finaaliin. Mä olin lavalla ehkä 90 sekuntia. Vittu. Ja mä en edes muista sitä aikaa. Se oli siinä boxboxissa, se oli siinä. Ja siinä mä olin silleen niin muijalle, että no ei, kyllä sinne pakataan kamatella tai Airbnbihin sitten syömään niin ja makoilemaan. Ja se oli niin kuin siinä, että jos et sä pääse top 5 täällä niin tai näissä kisoissa, niin sun kisat oli, se oli siinä. Se on niin aivan kuin siinä. Niin. Mutta niitä on niin paljon kisaajia, ne ei voi antaa kaikille. Niin ne on silleen, että ne karsii vaan ne lavaajat, että siellä on ne regionalsit pitää käydä, että sä pääsit sitten seuraavalle ja näin. Ja se oli vähän silleen mulle, että no voi vittu, mä ajattelin, että ei tämä Classic Physique ole, että mä olin niin isoin siellä ja näin, mutta ei se vaan ole mun juttu, niin nyt mä päätin, että mä menen vaikka raskaaseen sarjakerroksen, koska mä rakennan tähän sitten ihan vitusti pihviä. Vaan, niin, koska tässä just tullaan siihen Classic Physiquen niin ongelmaan, mitä mä oon niin esimerkiksi tässä, niin kuin, sitä nyt kun sekin oli nyt, sit, tota, nyt tänä vuonna ensimmäistä kertaa mukana, Classic Physique esimerkiksi nyt niin kuin SKL-kisoissa, niin kun jos nyt vähän nyt kärjistää niin kuin ajatellaan, niin mun mielestä Classic Physique ei... Tämä on vähän kärjistetty ehkä näin vähän provosoiva lausunto, mutta minusta Classic Physique tulee tarpeelliseksi vasta ammattilaistasolla. Mun mielestä, kyllä, just tätä mietin. Kaikki, niin kuin, jos mietin Chris Bumstead, Terence Ruffin, sitten tämä, mikä sen nimi on, se Dion Ansley, ne on kaikki saaneet ammattilaiskorttinsa kehon rakentajana. Chris Bumstead on ollut, ei edes heavyweightti, vai oliko se heavyweight, mutta se ei ollut super heavy, se oli heavyweight tai light heavyweight, kehonrakentaja, ja se voitti Kanadan niin kuin mestaruuden, ja sitä kautta sai niin kuin ammattilaiskortin kehonrakentajana. Ja sillä ei ole niin kuin mikään dissi ketään kohtaan, mutta mä oon huomannut, että aika monilla jätkillä, jotka ihan meinaa niin kuin tässä niin kuin vaikkapa suomalaisessa painoluokka kehonrakennuksesta niin kuin alle yli 90, alle 80, 70, ei meinaa pärjätä, niin niille tulee sen ajatus, että no vittu, mä meenkin klassikkiin, mä oonkin vaan tämmönen, niin kun mä oonkin nämä klassisen fysiikan jätkä, enkä, niin sanotaanko näin, että veikkaisin, että aika monet kuitenkin suomalaiset kehonrakentajat, noin keskimäärin, jos ne vetää itse oikeasti kireeksi, niin mahtuu niihin Classic Physiquen painorajoihin enemmän tai vähemmän, mutta näyttääkö ne hyvältä sitten siinä, se on eri asia. Niin mun mielestä se, ja siis esimerkiksi jos ajatellaan vaikka, niin kuin, että jos meillä on ollut tämmöisiä niin kuin vaikkapa SM-lineuppeja, että meillä olisi Kemppan se Olli, ja vaikka hyvin erilainen, vaikka Johannes Loima, rauha hänen muistolleen, ja pelkkiä niin kuin rakkaita ajatuksia sinne suuntaan, mutta niin kuin esimerkiksi sitä, kuinka erityyppisiä fysiikkoja he edusti, niin kyllä, mun mielestä silti, he olivat molemmat kehonrakentajia, jotka mun mielestä voi kilpailla samassa sarjassa. Et kyllä. Ei se voi mennä niinkään, että tiedätkö, että jos sulla on nyt, okei, jahan, sulla on nyt vittu näin 90 vittu senttiä pitkä selkä, tai, niin, tai niin kuin sulla on 91 senttiä, niin sit sulla pitää olla oma sarja. Jokaisen pitää olla kuin vittu oma sarja, varsinkin kun puhutaan amatöörikehonrakennuksesta. Yep. Et sitten kun mennään tähän ammattilaistasoon, ja sitten kun puhutaan siitä, että okei, läppästäänkö tähän ukkoon nyt 40 kiloa lisää lihaksia vai ruvetaanko niin kuin nyt kaivertaa tästä tätä niin kuin oikeasti semmoista niin kuin muodokasta ja mallikasta klassista linjakkuutta. Mihin tämä luusto ja mihin tämä rakenne ja
näin niin kuin keskimäärin kuin riittää, niin sitten se tullaan siihen kysymykseen. Ja ajatellaan vaikka Chris Bumstead, hän on aika pitkä jätkä. Keskimäärin, mitä on katsonut noita niin amatöörikisoikin, niin kyllähän se on, niin kuin, sehän suosii pitkiä kundeja. Kyllä, kyllä, kyllä. Et se on ehkä semmoinen, että pitkät jätkät ei niin kuin kehonrakennuksessa oikein tule pärjään. Että klassikki sopii semmoiselle, niin kuin, että jos olisi, niin kuin, on olisi mun pituinen, mutta niin kuin mallikas ja lahjakas, niin siihen se classic physique niin kuin voisi tulla, mutta että, kyllä mä niin kuin väitän, että keskimäärin niin, amatööritasolla se on vähän niin ja näin, että tarvitaanko me sitä. Kato, siinä on vähän se, että mitä sä just sanoit, että sinne klassikkiin voi helposti mennä, että siinä on se kynnys paljon pienempi kuin kehorakennus. Tavallaan tai niin kuin luullaan, että siinä on, mutta kun ne kriteerit on sit, niin kuin kuitenkin aika erilaiset. Mut kun tässä mennään siihen, Vietaro on esimerkiksi vitun kapea. Niin, just tää. Et kun me suomalaiset ollaan liitulakuja, saatana. Me ei niin, olla. Me on siis semmosia saatanan työhevosia, semmosia vittu niin. Peltojuhtia. Kyllä, maapoikia, tiedätkö. Me ollaan vittu, me ollaan paksunta. Me ollaan sieltä vittu maitoa, saatana, niin pitkä aika. Me ollaan muutenkin tällaisia paksui viikinkejä. Slaaveja, tankkeja, niin. Niin, versus vaikka näihin brasilialaisiin, jotka oikeasti elää nälän hädässä tosi paljon. Ja ne ei saa ruokaa, ne on kapeampia, ne on laihempia, niillä on pienemmät nivelet ja näin. Niin niillä on paljon nätimpi se keskivarto. Mä havaitsin sen saman tien, että tämä on ihan eri laji, että mä huomaan jo fysiikassa, että mä oon niin kuin eksoottinen täällä. Mä oon täällä niin kuin mä huomasin, että ei tää on ihan eri näköinen, tämä mun keskivarto on paksu ja pitkä ja kaikki niin kuin nivelet ja sun muut. Ja sitten taas muut oli vähän niin kuin nälkää nähdempiä enemmänkin, tiedätkö? Niin. Ja siis, ja totta kai se niin kuin genetiikka siellä on ihan erilainen, jos niin kuin katsoo, vaikka jotain brasilialaisia naisia, jos mietitään tätä wellness fitnessä vaikka, niin eikö se ole nyt ymmärtääkseni niin kuin latinalaisessa Amerikassa keksitty laji niin kuin nimenomaan gimmoille, jolla on niin kuin liian isot perseet ja reidet jopa bikiniin. Niin, sieltähän niin. Se on tullut. Ja sitten wellnessistä on täällä niin kuin, ehkä Euroopassa tullut enemmän semmoinen laji, että sä oot niin kuin vähän liian läski ollaksesi bikinissä, mutta kuitenkin liian lihakseton ollaksesi tuossa niin kuin figuressa tai body fitnessissä ja vaan vittu liian laiska dieettaamaan niin kuin yhtään mihinkään. Mä oon samaa mieltä, mutta mitäpä veikkaa? Jälleen, niin kuin ei kenenkään tarvitse suuttua. Mä oon ihan liian laiska, vittu tekee niin kuin menee edes salille, niin siinä mielessä. Niin kuin. Mehän voitaisiin käyttää tuota samaa asiaa, niin kuin shortsityyppisiä, ne on niin laiska, ne ei treena jalkoja. Et jokainen, niin, ja sehän on ihan bullshittia. Niin kuin, niin, mehän voidaan vitsailla, joku voi suuttua sitä näin, mutta niin, niin. Nyt annetaan vähän respektiä. Kuitenkin raaka fakta on se, että ne shortsityypit keskimäärin varmaan nussii vitusti paljon enemmän kuin kumpikaan meistä, niin turhaan me tässä katkerina itketään. mä ajattelin just antaa niille vähän hunajaa sen takia, kun mä haukkuin niitä jalkoja, mutta kato, mitäpä luulet, että käykö klassikilla sama juttu kuin shorts? Sillä, että shortsi kun tuli, niin nehän oli semmoisia, niin kuin, nehän oli niin kuin naturaali rantaluukki, semmoisia, niin kuin, että sä yskäsit, niin ne kaatuu. Nykyään, kun sä katsot noita huippua ammattilais-shortsityyppejä, ne piäkseen raskaan saada suomalainen kehorakente, että menneet. Helposti. Ne on ihan menneet. Joo, siis niillä on. Että se laji on mennyt niin kuin 10 vuotta eteenpäin viimeisessä 3-4 vuodessa. Niin käy siis sama juttu klassikissa sitten. Mutta siinä on painorajaluokka, että siinä on se niinku jarruttava tekijä. Sehän on just niin kuin shortsissa on näin, että siinä on vain pituus. Siinähän ei ole paino, yläpainorajaa. Niin kuin, siinä on vain se pituus, ne pituusluokat. Niin sehän periaatteessa mahdollistaa sen, että monella niillä jätkillä ne yläkropat on esimerkiksi aivan valtavat. Ja jälleen kun sä niin kuin katot nyt vaivaa, siis enemmän mua ei niin kuin niinkään se, että treenaaks ne jätkät jalkoja. No kyllähän nyt treenaa, että come on. Niin kuin, mutta jos se painotus ei ole siinä, niin miksi ne treenaisi niinku sen enempää kuin tarvii? Kyllä, kyllä. Niin mutta että onhan niillä jalat, jos ne vaan ne shortsit ottaisi pois. Enemmänkin mua niinku ihmetyttää sen lajin se niinku itse olemus, joka on musta aivan vitun typerä. Tylsä. Minkä takia on ne shortsit? Minkä takia siellä, niinku siis, mä en ymmärrä, niin kuin, siis yleensäkään sitä, että niin sen naisten lajassakaan, että käydään vaan niin kuin keikuttelemassa ja vispaamassa sitä rannetta siinä niin kuin tälleen näin. Niin. Eihän siinä, siis, niin, että mikä, mä en ymmärrä, siis se itse lajisuoritus on ihan typerä. Et, kun mun mielestä on niin kuin typerää se, että minkä takia classic fysiikissa jo leveät selkään edestä ja takaa. Kai se on sitten liian kehä, mutta mun mielestä se on hieno niin, posio. Niin. Kyllä Arnold Schwarzenegger, että nämäkin veti aina leveet, että se, jos me lähdetään hakemaan sitä 70-luvun luukkiä, niin. Kyllä siellä pitäisi olla ne posioita. Ja sittenhän, kun siinä on se your favorite classic pose, niin kun, että siinä silloin sä voit vetää sen, mutta se on musta hassua, että mikä siinä nyt on jotenkin niin semmoista, että helvetisti on tehty niin kun
kansainvälisesti ja niin kuin kansallisella tasolla Suomessakin vitosti duunia sen eteen, että jotenkin päästäisiin pois kehon rakennuksesta. Mutta kun kaikki niin kuin osoittaa sen, että se kehon rakennus on se, mikä kiinnostaa. Se kiinnostaa niin kuin harrastajia, siis kilpailijoita ja katsojia. Jos ajattelee esimerkiksi tämä niin kuin ensimmäinen vuosi, kun tämän SFU, SKL, avioeron jälkeen, niin kyllä niin kuin siellä varmasti tietyssä leirissä niin kuin kikateltiin, että no niin, saas nähdä, miten noille käy. Niin koko sen niin kuin historian aikana, mitä SKL on ollut toiminnassa, niin siinä ekana vuonna oli eniten kilpailijoita, eniten ilmoittautuneet kilpailijoita. Ja seuraavana vuonna, 2019, se enkka lyötiin. Eli niin kuin, Suomessa on ollut eniten ilmoittautuneita kilpailijoita koko tämän lajin historiassa, joka kuitenkin on tässäkin maassa aika pitkä ja värikäs, ollut 2018 ja heti perään enkkarikki 2019. Niin se jotenkin, niin kuin, mä en ymmärrä sitä. Samahan tässä on niin kuin monilla esimerkiksi lisäraaminen firmoilla niin kuin muutama vuosi sitten, että oli semmoinen selkeä niin kuin tarve yhtäkkiä niin kuin muuttaa suuntaa pois tämmöisestä niin kuin bodausimakosta. No vaikka joku Fast, jonka markkinointi muuttui, että ensin siellä Utti ja Vileniusta ja muuta. Sitten yhtäkkiä, kun etsii niin kuin jotain sponsoroitavia urheilijoita, niin siinä on kuvas joku niin kuin aitajuoksijan lähtötelineet. Tiedätkö, niin kuin, mitä vittua? Että kyllä se on, niin kuin sali, se on salijengi, jotka ne pitun protskut on tähänkin asti ostanut. Ja tulee jatkossakin olemaan se porukka. Ja mun mielestä on se helvetin hienoa tavallaan se, että miten just vaikka, niin kun, no totta kai joku Meijeri on esimerkiksi aina ollut, ja tietysti Solana, että tämmöiset tietyt niin kun, salit, jotka on aina ollut semmoisia HC-mestoja, niin kuin vittu hautaan asti sato tai paisto, mutta sitten just esimerkiksi vaikka niin kun Vatasen salit, ja nyt tietysti, niin kun, tiedätkö, niin kun, no se on esimerkiksi vaikka niin kun Vatanen, niin kun, PTV-kymi on helvetin hyvä esimerkki siitä, että kuinka siitä on oikein niin kun syntynyt vittu franchise, ja tällä lailla, ja semmoisen ihan niin kuin raala HC-meininkä. Jos ajatellaan vaikka niin kuin äijän koko tätä niin kuin merchandise-linjaa, niin kuin Amerikan lippubyysät ja kaikki, niin kyllähän jämää on ihan selkeästi, ja se, että kuinka paljon jengi niin kuin diggaa susta, Kyllä, ja kuinka paljon niin kuin releittaa niin kuin sun meininkiin, niin röyhkeimminhän ehkä just tavallaan, jos vielä niin kuin mietitään kaikkea tätä tämmöistä sitä niin kuin neljättä ulottuvuutta ja muuta, sähän oot kuitenkin kaikkein sensuroimattomin hahmo, mitä niin kuin koko tässä touhussa on. Siis niin kuin, kun mä niin kuin tavallaan katson sitä tietysti te, niin kuin sua, niin kuin sua ja Vatasta ja Matiasta tämmöistä niin kuin, tämmöistä 10-15 vuotta vanhempana, niin kun mä näen niin kuin tavallaan teidän ton sukupolven ja ton niin kuin ilmiön, minkä te olette luonut ja se, miten te olette niin kuin tämän homman ottanut, niin se on musta aivan vitun makeeta ja vitun inspiroivaa ja, niin kun, ja osoittaa myöskin sen, että ei me vanhat jäärätkät, että mä tiesin, että mä oon oikeassa. Mä tiesin, että mä oon oikeassa, että se HC-juttu, se elää aina ja se veto on aina. Jengi. Aina. Aina löytyy kilipäitä. Kyllä. Ja niin kun, no, mutta kyllä sä itse tiedät, sulla homma pyörii. Niin kuin valmennukset kaikki toimii, niin kuin tiedät sä, jengi haluaa haastaa itseänsä. Se ei se katoa mihinkään tästä maailmasta. Ei, ja siis se on hienoa tietysti se, että kun tämä laihan, tai siis niin kuin ihmisten osallistuminen salille ja fitnekseen ja koko kehon muokkaukseen, sen on niin kuin, tuli se boomi silloin, milloin se tuli 2014 tai jotain, kun se lähti oikein räjähdysmaisesti. Ja se tarkoittaa tietysti niin, sitä, 2010 että... siinä joo, mutta siis niin kuin, joo, se on niin kuin viimeiset nyt, niin kuin, mikä joo, se vuosi nyt on. 10-15 vuotta tämä nyt on ehkä ollut tämmöinen. Niin kuin. Et sitä nyt on niin kuin kasvunut ja järkyttävää määrää sitä kävijän määrää, joka taas tarkoittaa sitä myös kilpailijoita tulee, joka tämmöistä tarkoittaa sitä, että me tarvitaan lisää ehkä lajeja, koska meitä on. Et mä sillä niin kuin tykkään ajatuksesta, että niin kuin annetaan mahdollisuuksia kaikille. Jotkut ihmiset ei vaan vittu ole kehorakentajia. Jos sä oot 150 senttiä pitkä, valitettavasti susta ei tule koripalloilijaa, mutta hei, tehdään tällainen pätkäsarja, alle 170 senttisten koripallo, ja sitten ne telineetkin voi olla, että siellä niinku vain 1,60 metrin korkeudessa, niin varmasti ylettää donkkaa. Niin se on silleen ihan siis, ok. Eikö nyt ole olemassa, siis eikö nämä ole nämä Special Olympics? No, siis,
Mutta siis, toi on tämä, saa vitsailla kyllä, saa vitsailla, mutta siis, mut pointtina vähän niin kuin se, että mä tykkään siitä, että on tullut ja mahdollistetaan, ja sitten niin kuin, että ihmiset pääsee lähteä käyntiin, ja ehkä ne develop, evolve seuraavaan tasoon. Kehittyy, niin. Mutta pidetään nyt mielessä ihan kuitenkin se, mistä tämä kaikki on lähtöisin. Ihan perus. Ketkä olivat kuntosaleilla ja kelle se rakennettiin? Kehorakentajille. Se kehorakennus oli se. Ja kuntosalit oli pelkkää vitun kehorakennus. Siellä oli ne vapaat, vitun painot, voimannosto. Siellä ei ollut mitään fitnessiä, se oli kehorakennusta. Just ja se näin. Oli se ainut asia. Ei ollut muita lajeja, se oli vaan se yksi ainut laji, se on kehonrakennus. Ja nyt ollaan tehty paljon muita semmoisia, eli täytyy kuitenkin muistaa, kun joissain kuntosaleissa sanotaan, että hei, täällä ei kehonrakenta tervetulleita. Se on vähän sellainen, hei, vittu, mehän rakennettiin tämä koko homma. Niin, niin kuin, että, niin. Niin kuin, että ja, vähän niin kuin... Ja mun mielestä on siis totta kai se on, niin kuin, se on kaunis ajatus, olisi ajatella näin, että joo, että on tuotu paljon uusia lajeja, että saadaan, että ihmiset voi niin kuin, pääsee helpommin lajin ja harrastuksen piiriin. Mutta kun kyllä siinä aika paljon haisee se, että miten me saadaan jengit rahat nopeammin vettä. Vähän se joo. Että et okei, vittu. Että tota, Mennään nyt tässä siihen, mitä sä sanot aikaisemmin, just se, että alkaa tulee niitä, että sun pitää käydä tässä kilpailussa eikä tässä. Koska ihan reilisesti sanottuna, noi hinnastothan on ihan kaikissa paikoissa NPC:ssä niin, sama. Että se on niin, Suomelle, suomalaisille sama hinta ja brasilialaisille. Suomalaiset tiedät paljon enemmän rahaa. Vittu se on meille kallista. On, koska mä oon jutellut näiden kanssa. Niin sanon, ei mulla ole varaa mennä kisaan, että kun sä maksaa, että sä nopeasti reissuina ja hotelleina ja näin, niin 500 EG yksi kisa. Herra ja sitten jos sä saat sen 90 sekuntia vaan aikaa, jos sä pääset käyt on vitoseen, niin se on niille niin kuin monen kuukauden säästö, se yksi se kilpailu, tiedätkö? Että mullehän se nyt ei ihan sama, vittu, mähän voin mennä kisaan joka viikonloppu. Mutta tuossa kuulokin piu. Noin, no niin. Että mähän voin mennä kisaan vaikka joka viikonloppu, mutta ei nämä brasilialaiset, nämä elää ihan vitun pienellä palkalla, ihan oikeasti. Täällä tiedetään aika paljon vähemmän rahaa. Sanotaan, että 3 kertaa vähemmän aika lailla. Mitä siellä sitten niinku esimerkiksi salit? Niin, onko salit niinku minkä hintaisia, niinku salilla käymme, kun olisi kuukausikortti, mitä se bongaa siellä? Mitä mä nyt oon kattonut äijä niin pätkiä, niin siellä on vitun hyvän näköisiä saleja. Joo. Salit on täynnä aika vitun hyvän näköistä kissaa, koska mä tuun kylään. Hei Renna, mä sanoin sen, että jos sä tuut tänne, niin, niin mä maksan hoidan kaiken. Että sä saat nukkua täällä, heti, ruoata joo, kaikki. Heti, siis eikö nyt sovitaan tässä, koska mähän on kuitenkin tämmönen poikamies bachelor. Niin, täällä on kyllä hyvän näköistä mimmiä, kun et siitä ei päästä yli. Ja joka on vähän kaikenlaista muutakin. No, niin, täytyy olla varovainen tietysti. No niin, no, tota, niin, mutta siis niin, mutta mitä siellä niin salit bungaa? Eli lähdetään parista, mä annan 3 esimerkkiä. Eli tuossa oli overall gym. Tämä on niin kuin mä sanoin, tässä salissa, jossa mä reenasin, tuo edellisessä kotikaupungissa, ihan uskomaton mesta, se yhteisö, ne ihmiset siellä, salin puolesta se ihan yhtä hyvä ehkä kuin PTV-kymmeltä, jotain, se on vähän pienempi, mutta se yhteisö, kommuni, mikä siellä on, niin PTV-kymmeltä missään muualla salilla, mä en ikinä tavannut samankaltaista yhteisöä. Mä menin tuonne salille, se oli mun kotisali, ja eka 50 minuuttia mä yritin käydä kättelemään ja morottaa kaikki, hei, hyvin näyttää, vittu, mikä pumpi, tiedätkö, ja jengi, tiedätkö, auttaa toinen, se oli se niin kunnon yhteisö, ja kaikki tykkäsi toisistaan. Ja ne ottaa sut niin kuin vastaan, vaikka sä tuut niin ringona sinne. Joo, ne oli se ihan koska vaan, ja sitten mä joskus kysyin, että hei, et voiko mä, niin kuin, mä kysyin siltä Sanni omistajalta, että voisiko mitenkään mahdollista, että joskus, jos mä tuun vaikka yöllä tai aamulla, jos nämä musiikit olisivat vähän alasempana, niin mä voisin kuvaa opetusvideota mun asiakkaalle. Ja sanoin, ei kun tee silleen, että sitten kun sali menee kiinni, niin laitetaan musiikit pois, mä lukitsen sut tänne, ja sitten vaan laitat koodiin mulle, kun sä haluat, mä päästän sut pihalle, ja sä voit kuvaa koko yön vaikka. Niin kuin kaikki tällaista. No, joo, mutta tämä sali oli, ja se oli niin kuin parhaimpia saleja, se oli niin kuin Brasilian mekka, niin se oli 40 EG kuussa. Se on aika vitusti. Se on joo, se oli normihinta, mutta se oli niin kuin priima sali, se oli niin kuin paras mahdollinen sali. Niin, niin, mutta ajattelin just, että jos on niin kuin majors, kun on niin kuin jäsen, niin se on 40 € kuusta, tiedätkö, niin kuin, että niin onhan se niin kuin niille varmaan aika vitun kallista. No, se oli joo, semmoinen, että se on niin kuin super priima mekka sali, että siellä oli... Joo. Siellä oli, mä olin vaan, niin kuin, mun tyttöistä oli varmaan ainut naturaali siellä. Elikkä erittäin hyvä kasvuympäristö. Joo, siellä naisetkin oli kyllä aika vahvoja ja isokokoisia. Että, mutta sitten taas mennä toiseen. Mä tässä googlailla jo Super Saversin lentoja sinne.
Tuu tänne, sä oikeesti, mä maksan täällä kaiken, tuu tänne asumaan vaan. Siitä voidaan pistää semmoista striimiä tulelle sitten, että huhu. Siitä tulee kyllä, mutta sitten me käytiin tuolla Sao Paulossa, oltiin itse asiassa lockdownin aikana, että se oli laittomasti auki sen, mä kysyin siltä saliomista, että saaks siltä tulla reenaamaan, että hän ei vittu sali kyllä laita kiinni. Niin se maksoi kertakäynti, se maksoi 80 senttiä. Siis salikäynti, 80 senttiä. Ja siis mä en ostaa kuukausikorttia. En mä tiedä, jos olisit ostaa kuukausikorttia, se olisi ollut varmaan 40 senttiä sitten. Tiedätkö, päivän. Niin. En mä tiedä, mutta mä maksoin sen 80 senttiä sillä ihan hiilomieliä. Ihan mielellä, joo. Ja se oli ihan asiallinen. Sanotaan, että se oli suoraan 70-80-luvulta. Että kyllä siellä pystyi tehdä, että oli se 50 käsipainot ja vähän ehkä jotkut laitteet olivat, no vähän ruostetta, mutta vittu kyllä tässä pystyy tehdä. Kyllä mä reenasin sen ihan täysin kuitenkin. Joo. Ja siinä on, niin kuin sä just sanoit, että siellä ei niin kuin kukaan ollut, tuolla, että kukaan ei ole natikka, niin onko toi homma siellä niin kuitenkin sit yleistä? On. Jos meillä tähän neljänteen ulottuvuuteen niin sanotusti, niin kuin mä käytän tätä ilmaisua tästä. No, sanotaanko näin, että täällä, tai siis Suomessa kehorakentajat, ne on sponsorit ja ne mainostaa protskupurkkeja, niin täällä ne mainostaa labroja. Lääkäriltä kaikki, jotka niinku, että mullakin varmaan tarjotaan tässä seuraavaksi nyt sitten Roina sponsoritarjontaa, koska niitä on aika paljon pienillekin tekijöillä, ja me ollaan täällä samoin vähän yleisöä, niin mä luulen, että mullakin alkaa kohta tippumaan noita sponssitarjouksia, että hei, ala mainostaa meidän labroja tavaroita, tiedätkö? Ja siellä on niinku kehorakennuskilpailuissa, niin siellä on mainostaululla, niin siellä on ihan vaan labroja ja kaikki, tiedätkö? Niin siis puhutaan nyt niin jostain niin tämmöisestä niin pro-hormonia, peptidijutusta, vai siis ihan ei, niin kyllä vittu steroidia, vittu treenitavarasta, tiedätkö? Kunnon tuotteesta. Joo, aikuisten miesten hommista, eikä mistään. Kaikki puhuu avoimesti. Suomessa mä oon iso tyyppi sen takia, kun mä puhun näistä steroidista vapaasti, ja mä sanon, minun käytä, ja tälleen, mä tein anaboliset eikirjat sun muut, mutta niin kuin toi, täällä niin kaikki, siis se, sitä ei niin kuin pidetä, mutta kun se johtuu vähän siitä kulttuurista, kato, kun täällähän on kaikilla naisilla järkyttävät tissit ja perset, ja niin kuin, täällä painostetaan tosi paljon se ulosanti ja se keho. Ja siksi ehkä kehorakennus täällä on myös isossa jutussa, että täällä arvostaa ja ylistää, vau, wow, mikä hieno keho. Kun Suomessa taas on jollain isot haukset, että vittu, mikä kyrpä toi, vittu, sä et steroidit. Niin. Varmaan pieni nippuri tuolla. Tyhmä sikaniska. Jos joku on iso ja hyvä, kun on pakko olla tyhmä ja pieni muna ja tietysti tämmöistä. Niin täällä taas sitten arvostetaan, niin kuin, ei samalla tavalla kuin jos menet jokin fucking Kreikkaan, niin ne tulee oikein ärsyttävä, Hercules, match you man, tai jotain, se on sellaista ärsyttävää huomioon. Mutta täällä ne niin oikeasti, että wow man, you look fucking good, you know, ne tulee oikeasti, niin kuin, että siinä on erilainen perspektiivi, että niin. Se on kiva juttu kyllä mun mielestä, tykkään tästä. Joo, niin, koska itsekin ymmärtää, että siellä toi tuommoinen niin nimenomaan kulttuuri ton asian ympärillä on hieman niin kuin erilainen. Miten sitä sitten, okei, mutta minua kiinnostaa se tavallaan se, että minkälaisen, niin kuin, että jos miettii esimerkiksi, kun aina ehkä tämä tämmöinen kärjistetty, ehkä yleistys, mutta näissä, ainahan yleistyksessä on joku totuuden siemen, kun ajatellaan, että kun Suomi on tämmöinen voimabodausmaa, että niin kuin kehonrakentajatkin jahtaa sitä 200 kyykkyä ja 300 mavea, esimerkiksi 200 penkkiä ja 300 mavea tyyliin, niin miten se on siellä? Joo, no täällä on sali, joka on niin kuin järkyttävän kokoinen. Sanotaan, että täällä on niin kuin 30 juoksumattoa yhä salilla voi olla, tiedätkö? Ja niin kuin, että se sali on niin kuin järkyttävän kokoinen halli. Siellä on yksi kyykkypaikka. Just. Eli niin kuin, siis musta tuli ihan legenda täällä Overall-salilla, niin. Koska mä kyykkäsin 220, siis mä tein drop-sarjan, otan levyt pois, 180, ja mä kyykkään taas, levyt pois, 140, levyt pois, 100, ja jee, mä huudan, vittu, mennään vaan pakko toista, ja me paukutettiin täällä sireneen, jengi vaan kattoo silleen, että mitä vittu toi, vittu toi, ensinnäkin toi näyttää vitun oudolta, kun se on kelta-musta raitalainen pellehermani puku päällä. Sitten se puhuu jotain ugala-bugala-kieltä, missä kukaan ei tarvitse yhtään mitään. Se näyttää jotain satanat vittuun pommimieheltä. Joo, kuka vittu tää äijä, se näyttää Bin Ladenilta, sillä on pellehermannin puku päällä. Ja sitten treenaa silleen, mitä me ei kukaan ikinä nähnytkään ennen. Niin. Niin siis, sit kun sinne salille tuli, tänne overalli tuli muualta päin Brasiliaan, kun se koko ajan tuli ihmisiä niin kuin reissailemaan, tiedätkö? Niin kuin,
niin tosi kuuluisia tyyppejä. Mä sanoin, että hei, mä menen ottaa tuon kuvaa, tuon Brasilian huippuvalmentaja, parempi valmentaja. Joo, sitten mä sanoin, hello sir, do you speak English, can I have a photo with you? Sitten mä sanoin, oh yes, I've heard about you, you're the gringo who squats like a motherfucker. mä sanoin, ah vittu, nää tietääkin jo mut saatana. Että se, et se on vähän erilaista se treenaminen täällä. Että. Niin, että se on enemmän semmoista, niin kuin kanssa vähän semmoista, niin kuin sitä semmoista volyymiä ja lihaksen joo. kiusottelua ja joo. semmoista, mutta eikö ne kuitenkin ihan kunnossa ole siellä? On. Ja, mutta mä sanoisin, että täällä on, täällä naiset treenaa tosi kovaa. Täällä on joitain tosi kovia naisia, kun mä katson treenaa. Niillä on oikeasti kovaa asennetta täällä. Että, mutta täällä tosi paljon perustetaan niin kuin laitteisiin. Niin kuin, vapaita paino ei niin paljon käytetä. Hirveästi laitteita tykätään näin. Että... Mielenkiintoista. Joo. Joo, just tavallaan vähän semmoinen ehkä, niin kuin, mitä aina puhutaan, Espanjassa kanssa niin aina tätä. Että kun... Joo. Että sielläkin et ei niin paljon sitä voimaa, vaan enemmän sitä niin, kuin, niin sanottu tuntumapumppailua tai fiilistelyä. Niin... Mutta kyllä jengi on, aina kun mä treenannut, niin kaikki katsoo, että vittu toi on vahva. Niin kuin, kun on aina tehnyt niin kuin raskaita heavy duty ja tälleen. Niin. Jengi katsoo aina mua silleen, niin että vittu toi on vahva toi gringo. Niin kuin, että... ei sen liity kehon rakennukseen mitenkään, mutta kyllä sinne niin, oma niin, respekti niin. tulee. Että... Joo, että väistämättä. Semmoinen niin tietynlainen sali legenda feimi siihen. Joo. Hyvä sellainen väriläikkä tuohon. Meikäläinen on ollut. Et sen takia musta on ehkä tykättykin, että mä tuun positiivisella asenteella, mä hymyilen kaikille. Mä yritän puhua vittu sille portugalille, vaikka mä puhun sanakkaan, tiedätkö? Ja... Sitten mä näytän vittu oudolle. Kaikki vaan, no toi on vaan outo tyyppi, mutta toi vaikuttaa jo hauskalle. Et katsotaan nyt, mitä se touhuu täällä. Että tota, sillä on hyvä meininki täällä. Mä tykkään tästä paljon. Että mietitään, okei, nyt ihmistä, että miettikää tätä suomalaisessa perspektiivissä. Mietit, että sä oot salilla. Okei, sä oot salilla. Ja sinne salille tulee joku, no, joku pahoittaa taas mielensä, mutta pahoittakoot, mä tykkään pahoittaa mieleen. Sanotaan, että sinne tulee joku ähläm, jolla on turbani päässä. Ja siellä on, vittu, siellä on vaikka joku kaapu päällä, kun mulla on pelhermani puukku päällä. Se voi olla joku valkoinen kaapu turbani päässä. Ja se on, hakee läkä! Ja sitten se tekee jotain vituoutoja liikkeet tälleen sen salilla, mitä kukaan ikinä on nähnytkään. Niin miten suomalainen ottaa vastaan? Kaikki, että vittu toi. Kyllä, mä jaan. Mä sanon, se vastaan, että vähän erilainen ehkä. Kyllä. Paitsi jos sit, kun se vetää sen kaapun pois, on sen helvetin kovas kunnon. Sitten kaikki on silleen, aah, mitäs toi jatka tekikään? Katsotaan vähän tarkemmin. Ja sitten tiedätkö, kun mä puhun silleen portugaliin, niin minä, gringo, nimi, Timo, minä viikinki Suomesta. Mietin, jos joku tällainen tyyppi tulee puhua sulle sitten, minä, Muhammed, Afganistan. Asun Suomi. Hyvä Kela. Ja sitten se tekee tolleen, niin tiedätkö, niin jengi, suomalaiset ei ehkä ottaisi ihan samalla tavalla vastaan. Niin no ei mä tiedä, niin no joo. Tämä riippuu ihmisistä, mä yleistetään. Niin, no joo, ymmärrän mitä sä tarkoitat kyllä. Täytyy muuten sanoa, että oli tota, noin, niin, edelleenkin, nyt tässä kun pitkästä aikaa tälleen, niin kuin, ollaan näin niin kuin live-yhteydessä, niin siis se jakso, podcast-jakso, mikä me tehtiin silloin, niin kun sä tuonne reissuun, niin joo. Taitaa olla itse asiassa tuon Renne Korppila-podcastin varmaan kuunnellut jakso tällä hetkellä. Oikeasti? Joo. Mulla on ollut tapana, että aina kun mä tuun vieraaksi jonnekin, niin sitten tulee aina sen kanavan katsotun jakso. Se on jotenkin ihan sama, kun sun kanavalla vai levelikanavalla vai pakko toistossa, niin se on yleensä aina pamahtaa ykköseksi. Ja siis nimenomaan siis näin, just kun puhuit näistä niin DMT-jutuista ja näistä siinä, niin nehän on se niin kuin, kyllä se on puhutellut helvetin monia ihmisiä. Siitä on niin kuin, käynyt monia ihmisten kanssa niin tosi kiinnostavia keskusteluja, jos liittyy off note, tähän. Käykää katsomassa, mä laitan tähän chattiin, eikä description boxissa on linkki tähän kyseiseen jaksoon, käykää kuuntelemaan meidän edellinen sessio. Joo, siis vaan just se tavallaan se, mikä mullekin jotenkin jäi jotenkin mieleen, se kun sanoit niin hyvin siitä, että tuntuu, kun pelaisi elämää cheat-koodeilla, niin onko se niin kuin, nyt kun siitäkin on, mitä puolisentoista vuotta varmaan, joo. Niin onko se ajatus vielä niin kuin jotenkin? On. Siis on. Sen jälkeen, kun me ollaan käyty nyt, no mennään nyt tuohon aiheeseen vähän se kävästää tuolla polulla. Eli... Joo, ehdottomasti. Mua siis niin kuin nimenomaan, ehkä jos, niin kuin, tässä olisi tulossakin itse kuin vähän niin seuraamaan se, että niin kuin, miten nyt kun ollaan tuon asian vähän niin kuin syntylähteellä siellä olette, niin miten siitä on tullut siellä sitten tutkittua? Eli... Mähän en silloin viime podcastissa, kun mä tehtiin, niin mähän en todellakaan suunnitellut, että mä puhuisin koko aiheesta. No. Enkä mä myöskään ajatellut, että mä kertoisin mun masennuksesta. Se oli ekaa kertaa, kun mä toin sen esille ihmisille. Mä en ikinä ole puhunut siitä.
Ihmiset arvostavat sitä ihan vitosti, se on se just tavallaan se, että kun se tuli niin sydämestä ja silleen, niin se on ollut helvetin, niin kuin, se oli oikeasti tärkeä, se on tärkeä puheenvuoro. Joo, ja mä en ole sen takia myöskin, ehkä pienessä määrin pakko myöntää, että mä haluan suojella itteeni, mutta siinä oli se, että kun mä en halunnut puhua masennuksesta, koska mä tiesin, että se käy niin, että ihmiset tulee kysyä multa neuvoa masennuksen voittamiseen. Mulla ei olisi ollut niin kuin mitään, mitä mä voisin auttaa niitä oikeasti, koska mä en tiedä, miten tällaisia niin kuin ihmisiä pitäisi oikeasti auttaa. Jos mä sanoin silleen, man the fuck up, lopetan tuon vitun valittaminen, niin joku ajattelee, tai sitten jos mä alan paijaamaan, niin ei se mitään, niin sitten hän vasta meneekin masentukseen. Mä en oikein tiennyt, miten mä lähtisin auttaa. Sen takia mä vähän niin kuin mä en puhunut siitä, sitten se vaan tuli. Mutta mennään nyt tähän aiheeseen, niin, eli mä sain sen 5-DMT-kokemuksen silloin. Sitten mä oon tämän reissun aikana nyt ajahuaskaa käynyt aika paljon tässä juomassa, ja siitä on oikeastaan tullut jopa mun uskonto. Okay. Eli meillä on ihan oma tässä meidän kodin lähettyville 115 minuutin ajomatkan päässä on sellainen seremoniapaikka. Okay. Ja me käydään siellä, no kisetitin loppuvaiheella mä en enää pystynyt käydä siellä, mutta siellä ei niin kuin kerran kuussa, välillä 2 kertaa kuussa, välillä sinne tulee alkuperäisheimosta, eikä nyt ihan oikeita niin kutsuttuja intiaanipäälliköitä on tullut pitämään seremonioita. Niin niiden, sit kun ne on tullut, ne on ollut erikoisseremonia, me ollaan käyty siellä ja näin, mutta ajahuaskaan on tullut aika paljon juotua, ja kaikki ne ohjeet ja asiat, mitä mulle siellä ulottuvuudessa aina kerrotaan, niin mä myöskin otan ne käytäntöön oppiin, ja mä integroin ne mun omaan elämään. Ja jos mulle sanotaan, että hei Timo, tee näin. Mä oon tehnyt näin. Ja meidät on ohjattu ajahuaskassa tänne paikkaan. Ja meille sanottiin, tuutte tänne ja te olette täällä. Ja te olette nyt oikeassa paikassa tätä planeettaa. Teidän kuuluu olla täällä. Ja me ollaan niin kuin silleen, että fuck, meillä vaan kohtalo kuljette, meitä ohjattiin tänne. Et nyt vaan totellaan ja tehdään, mitä tapahtuu. Ja se on meidän uskontoa. Ja sen perusteella, sen meidän uskonnon perusteella, koska meidän uskonnon harjoittaminen on itse asiassa on laitonta Suomessa, joten me ollaan nyt vähän niin kuin saatu viisumit meidän uskonnon puolesta, että me ollaan niin kuin turvapaikan hakijoita meidän uskonnon puolesta, koska me ei voida harjoittaa meidän uskontoa meidän omassa kotimaassa, mutta täällä se on mahdollista, joten me ollaan niin kuin, että me ollaan niin kuin tultu tänne sen, ja me ollaan saatu asumispaikka tavallaan sen puolesta toistaiseksi nytten. Ehkä silleen, että jengi on kysynyt, mitä me voidaan olla laillisesti. Mä oon annut olla sen, en mä nyt kerro, mutta paljastetaan se tässä nyt, että meillä on tällainen meininki, mutta mulla on itse asiassa tulossa Brasilian firmat ja näin, ja sitten mä saan sieltä työviisumit kuitenkin vielä lisäksi. No niin. Okay. Mutta tällainen meininki meillä on vähän niin kuin tällä hetkellä, että sen puolesta ollaan niin kuin laillisesti. Et mä oon varmaan ensimmäinen suomalainen turvapaikan hakija. Mun faija nauri tälle jutulle niin paljon, että Timo on ensimmäinen turvapaikanhakija Suomessa. Timo, tuliko susta vittu mamu? mamu nykyään vittu. Mutta oikeasti silloin, kun viimeiset puhuttiin, että ne on sellaisia asioita, mitkä muakin niin kuin kiinnostaa helvetisti. Joo. Ja tavallaan se, että on vieläkin se on niin kuin itsellä niin kuin toi niin kuin kokeilematta, mutta se on sellainen asia, millä jotenkin niin kuin on hirveän niin kuin tuntuu, että mä olisin silleen kanssa itsekin niin kuin jollain tavalla just avoin ja että semmoisessa tilassa, niin kuin paikassa, että siitä voi saada jotain, niin se on vaan niin kuin hauska, niin kuin kiinnostava ja tulee niin kuin positiivista kuulla, että se on jotenkin niin kuin jatkunut toi polku. Ja joo, ja siis meidän puolet meidän kavereista on näistä ryhmistä. Elikkä niin kuin aina kun me mennään sinne seremonioihin, mä aina saan uusi kaveri ja uusi. Se on myös meidän yhteisö, koska me ollaan tosi eristäydytty koko yhteiskunnasta. Mullahan on täällä oma kuntosali, niin kuin mä en tiedä, nähnyt, mä rakensin oman. Etkö? En. Kyllä mä kuvasin, mä näytin sulle WhatsAppissa äsken aamulla. Niin, mä tulin se sun oma saliaan, okei. Okay. Se on mun ihan oma sali, vittu, mä laitan rahaa palaan. niin okay. Mulla on ihan, mulla tulee 70. Onko se niinku sulla siinä jossain seinän takana vaan? Joo, se on tuossa mun alakerrassa, mulla on sanonut. Ei vittu. Nice. Joku 35-neliöinen, ihan täyteen buukattu, vittu, ihan kaikki löytyy. Mä voin näyttää siitä enemmän, mutta mulla on oma sali, mulla on oma uimallis, mulla on oma kuvaustudio, meillä on molemmilla omat toimistot, eli tässä on mun striimitoimisto, vierashuoneet, kellarissa löytyy ylimääräistä tilaa, meillä on oma leffahuone, oma sellainen hippinurkkaus, meillä on itse 2 lintuakin, meillä on papukaijoja täällä,
Me hankittiin kaksi pientä papukaijaa ja me hankittiin ne poika sinne, kun ne ei edes saanut lentää. Ne oli kuukauden vanhoja. Hyvä, kun niillä olisi kaikki höyheniä vielä. Me ruokittiin niitä ruiskuilla. Ja niillä on iso semmoinen about 20-34 tila, missä ne yleensä on päivät vapaana siellä saa lennellä. Ja sinne on semmoinen pieni semmoinen kaapiston kokoinen häkki, mihin ne menee aina yöksi nukkumaan. No, mutta niillä on ihan uskomattoman letkeä elämä noilla linnuilla. Ja katsotaan kohta, kun ne oppii puhumaan sun muuta, että se on hauska ollut. Mutta siis täällä on, niin kuin, meillä on kaikki täällä siis. Pointti on se, että meillä on kaikki täällä. Ja tämä on niin kuin paratiisi, missä me asutaan. Ihan, niin kuin, ihan uskomaton. Niin meillä on vähän sille, että meillä ei ole mitään tarvetta lähteä. Mä käyn yleensä ehkä kerran viikossa lähden pois himasta. Mä käyn kaupassa tai pankissa tai jossain hoitamassa jotain tällaisia juttuja. Me ollaan eristäydytty kokonaan tästä vitu COVID-maailmassa, koska rehellisesti sanottuna, kun mä menen ulos, ja ei enää, mutta nyt kun mä näen jengiä maskia päällä, niin. Mä saan niin pahan myötähäpeä, että mä en edes kestä katsoa niitä. Siellä on sillä rajoitukset nyt, niin kuin, siellä on kovat, vai mikä siellä on just, nyt? Mä olin just pääsemässä kysymykseen, mä luulen, että Suomessa on paskempi meininki kuin täällä noiden suhteen. No, täällä ei ole passeja vielä voimassa. Täällä on passit voimassa, mutta jos on passit, niin esimerkiksi niin kuin nyt ainakin tällä nauhoittamishetkellä siis, niin ymmärtääkseni nyt ainakin vielä niin kuin yökerhot on niin kuin ihan nyt normaalisti auki. Okei, okay, eikä tarvitse maskeja. Pääsee niin kuin ihan bailaan ja tälleen, että jos vaan niin kuin se passihomma on kunnossa ja spikut on otettu, niin ei niin kuin probleemaa. Onko sun maskipakko? Ei käytännössä siis, niin kuin suositushan on, mutta en mä esimerkiksi missään julkisessa liikennevälineessä, en mä käytä maskia missään, joo. Niin ei ole niin kuin pitkään aikaan, ei ole tullut mitään napinaa kyllä, mutta kyllä ihmiset käyttää niitä edelleenkin täälläkin ihan vitusti, mutta kun tuossa nyt koko ajan puhutaan sitä, että nyt et tulisi, niin kuin, että esimerkiksi nythän Norjassa niin kuin ilmoitettiin, että kaikki niin kuin alkoholin myyntitarjoilu on nyt kielletty seuraavat 4 viikkoa niin kuin baareissa kaikkialla. Ah. Boom. Et, aika kovaa toimintaa. Jotenkin Suomessa nyt kuitenkin, mitä sanoit, tartuntoja joku yli 2000 päivässä koko ajan uusia, kun ajattelee, että täällä on kuitenkin 82% jengistä on tuplarokotettu ja on passit käytössä ja silti niitä tartuntoja tulee ihan vittu ennätysmääriä koko ajan. Niin kyllähän noita taas jotain varmaan keksii, jotain pientä kivaa jekkua, mutta et, katsotaan, nyt on jotenkin semmoinen asia, mistä mä en niin kuin siitä jaksa silleen niin ehkä, mä oon ottanut rokotukset ihan sen takia, että mun piti, tai kävin tuossa pikku reissus Romaniassa ja sitten muutenkin silleen, että mä oon kyllä huomehtunut himas ihan tarpeeksi, vittu jos kerta, vittu baarit ja yökerrot on auki, niin mä haluan mennä bailaan ja en kuollut koronaa, enkä kuollut kumpaankaan rokotukseen ja enkä ole kuullut monen muuhun. Häh? Joo, siis mulla oli yli vuosi sitten joikan kerran. Ja millainen se oli? Enkä ole kuullut moneen muuhunkaan rokotukseen. Niin. Miltä se korona tuntui? Kun mä oon vittu yrittänyt saada sitä viimeiset 2,5 vuotta, enkä ole mitenkään saanut. Siis se tuntui niin kuin siltä, että vähän päätä särki ja oli vähän yhtenä aamuna kurkku tosi kipeä. Ja sit, elikkä kun vähän sit, kun sama asia. Makas 10 päivää himassa, niin totta kai oli olo vitun nahkeen. Mutta ei mulla ollut juurikaan. Siis nyt kun mulla oli tuossa viime viikolla ihan vaan niinku tämmöisessä miesflunssassa, niin mä olin paljon, siis mä olin vitun kipeä tuossa 2-3 päivää. Ja siis tein koronatestin, ei ollut korona. Mutta että ei se korona sinänsä tuntunut miltä juurikaan. Joo. Ja mä oon niinku kipeämpänä treenannutkin. niin just. Eli ei niinku mitenkään. Niin. Mutta se nyt oli varmaan, nyt kun näitä vitun variantteja ja muita jiedäjäädä näin. Niin, mutta siis siellä siis ei, onko siellä just niinku, siellä ei ole passit käytössä vielä, ei? Ei, passit ei ole käytössä. Ne on mahdollisesti nyt tulossa jossain vaiheessa ehkä. Kauppoihin sä et pääse ilman maskia. Okei. Okay. Uberissa on maskipakko, mutta useasti kun mä tuun tanktoppi päällä autoon, niin ne ei hirveästi välttämättä ole sanoa mulle. Tinkii siitä. Mellu laittaa maskin ja silleen ne silleen kyllä sanoo, mutta mulla se on ehkä 1/5 kerrasta, kun ne katsoo ja sinne sanoo, voit sä ottaa maskia, niin mä oon joskus vaan sanonut, että en, mä en käytä maskia. No sinne on, ne voi vittu, ja sitten ne laittaa jonkun nappia, mä kirjoittaa sieltä Uberista, ja sitten ensi kerran, kun mä otan Uberin, mun pitää ottaa kuva itsestä, niin mulla on maski päällä, jotain tällaisia, mutta siis en mä tiedä, mä en ole tuossa yhteiskunnassa oikeasti messissä hirveästi, Mutta se on aika optimaalinen tila niin kuin elää mun mielestä.
On, me tehdään ihan uskomattoman hyvin töitä. Ja mietit, kun mulla on esimerkiksi tuo mun sali tuossa, niin kuinka helppoa mun on mennä vaan salille kuvaa vaikka opetusvideo mun asiakkaalle tai mitä. Me voidaan tehdä niin paljon kontenttia, ei tarvitse reissuihin välillä mennä, koska välillä kun mä olin Uberilla, yritin päästä salilta himaan, niin mulla meni joskus 45 minuuttia, mä saan Uberin. Ja se Uber matka kestää se 5 minuuttia, tiedätkö? Se oli vähän sellainen, että vittu, mulla meni taas tunti tässä odotella sitä, tiedätkö? Mä olisin käyttänyt vaikka töitä tehden, tiedätkö? Niin. Että se on niin oikeasti aika teukasta. Ja sinne on kaikki laitteet ja salit, mitä mä oon, niin ne on mun omia. Mehän ollaan siis tehty päätös, että mä jäädän asumaan Brasiliaan, ja mulla tulee aina olemaan Brasiliassa kotiin. Niin. Ja mä ostan siis mikä paikakunta tuo on, mistä siis asutte nyt? Mikä Santa Catarina osavaltio. Ja okay. Sellainen paikka kuin Florianopolis, eli semmoinen pieni saari siinä. Okei. Okay. Eli tämä on tosi letkeä paikka. Me ollaan vähän niin kuin pikkusen vuoren huipulla, ei korkean vuoren, okay. Mutta se, että, ja meri on tuossa vieressä, niin koko ajan tulee sellainen meri. Meri viitti, vittu. Fuck off. Tosi kiva. Fuck joo, you. Tosi kiva. Mutta se on hyvä meille suomalaisille, koska esimerkiksi noissa, vähän kun mä lähtisin tästä pohjoiseen, kun mä oon niin etelässä, että kun mä menen pohjoiseen, niin tulee lämpimämpi, kun etelään, niin tulee kylmempi. Et kun okay. Mä menen vähän sen pohjoisempaan, esimerkiksi viime viikolla, kun olin pohjoisemmassa, niin mä ajattelin, että ei vittu, täällä on kuuma, kun ei sitä meriviimaa, ja mä olin siellä vähän niin kuin viidakon keskellä. Pari tuntia ajettiin pohjoisempaan, niin mä tunsin heti sen, että ai vittu, kun 35 astetta vaan paahtaa ja paahtaa. Että meidän suomalaisille se olisi vähän liikaa. Niin täällä mä jo selviin näistä kesästä sitten ihan hyvin. No mutta se on just selkeästikin nyt se, just niin kuin sanoit, niin tämä niin kuin ayahuasca on rituaali, se on johdattanut sut juuri oikeaan paikkaan. Kyllä. Juurikin täällä, niin täällä on ihan hyvä olla. Hei, mulla olisi muutamat kyssärit, vielä, kun lopetellaan. Ole hyvä. Ei meillä ole mihinkään kiirtäis. Okei, eli mä haluaisin kysyä vähän sun treenihistoriasta. Eli miten sä oot niin siirtynyt ylipäätään salitreeneihin ja kehorakennustreeneihin, koska sä oot kovassa roolissa tässä podcastien myötä, että teette, käykää tsekkaa, otetaan yhdet podcastit. Siellä on linkkejä description boxissa, käykää tsekkaa ja Rene kanavaa. Ja sitten ennen kaikkea SQL:ssä ihmiset tietää, että sä oot Suomen voice of bodybuilding nykyään. Joo. Niin se on, että no se ehkä se on nyt vähän, se on itse asiassa varmaan tässäkin jopa niin vähän hiipunut ehkä, kun mä en ole sitä omaa podcastia enää tehnyt niin aktiivista viime ehkä sen puolentoista vuoden aikana enää jotenkin. Se pikkusen semmoinen, ei nyt sanota kuin pieni inspiraatio kato ollut vähän niin kuin. Okei. Okay. Mutta siis se ei ole kuollut missä nimessä. Välillä on vaikea varmaan saada vaan vieraita, se on sama niin, ehkä itse. Se niin kuin, niin sama, ja siis silleen niin kuin. No joo, mutta sitten totta kai, kun nyt kun me tähän otetaan yhdet podcastikin 2 jaksoa esimerkiksi viikossa. Se on kova vauhti, se on tosi kova vauhti. Jotenkin, että tietysti työpäivät on käytännössä, että me laitetaan 9 aamulla ensin vetää viinaa, niin sitten no ei nyt ihan, 10 vasta. Ei, mutta siis, joo, mutta siis tiedätkö, niin kuin, että niin sit, no joo, mutta kuitenkin, että se on vähän niin kuin jäänyt tuossa niin kuin jalkoihin, mikä harmittaa itseäkin tietysti. Joo, mutta ei kaikkea. Se on kiva tehdä tämmöisiä juttuja esimerkiksi. Se on kiva tehdä niinku tämmöisiä niinku yhteen jutuissa välillä mukaan. Niin. Mutta missä sä niinku lähti? Kerro vähän sun salitausta ja kaikkea. No, miten sä niinku päätynyt tähän SQL ja sun muuta? No oikeastaan siis niinku salillehän mä oon niinku päätynyt, kun mä oon niinku kuitenkin vielä niinku nuorempana. En ollut mitenkään hirveän, siis mä en ollut mikään urheilullinen lapsi. Mulla ei ollut mitään semmoista niinku urheilutaustaa. Skidinä kävi joskus semmoisena 12-13-vuotiaana karatea, treenasin mun 2-3 vuotta ja sitten parikymppisenä siinä innostuin sitten treenailemaan niin kamppailua ja näitä tämmöisiä niin kung-fu-juttuja ja tämmöisiä, okay. Mitä tuli sitten treenattua sitten jossain niin kuin, sit kuitenkin aika pitkähkön aikaa sitten on off. Ja jotain sieltä aina silleen, että oli joskus semmoinen, että no kokeili silloin tällöin vähän käytetään salia, mutta se ei vaan niin kuin ikinä, se salitreenaaminen ei niin oikein puhutellut mua koskaan semmoisena, niin kuin sanoin, ehkä alle 30-vuotiaana. Et silloin mä enemmänkin, mä olin ehkä just semmoinen jätkä, joka esimerkiksi, mä olin vähän niin kuin itse se jätkä, joka ajatteli niin kuin bodareista, että ne on tommosia niin kuin tyhmiä rahkapäitä. Niin kuin, tyhmiä rahkapäitä, ja jätkä vaan. Niin kuin, ja sitten kuitenkin se kamppailulain harrastus vähän niin kuin hiipui, ja tuli vähän semmoinen ihme tyhjiä, että mitäs nyt tekisi. Ja sitten satuin lukemaan tuon Chopin ja Triple H:n tämmöisen elämänkerran, missä oli myöskin sitten hänen tämmöinen niinku salitreeniohjeitansa aika niinku, siis ihan varmaan itse asiassa, jos katsoo sitä kirjaa nyt tänä päivänä, muistaakseni se oli ihan kohtalaisen järkevä aloittelijaohjelma, mikä siinä oli. Ja sitten siinä oli hänen oma Advanced-ohjelma. Totta kai mä aloin tehdä heti sillä Advanced-ohjelman. Tietysti. Niin kuin, vaisiko sillä. Ja siis tässä puhutaan, että mä ollut silloin just ehkä joku 30-ish.
ja treenasin kuin hullu, söin kuin lintu, koska iski vähän semmoinen niin kuitenkin ahdistus, että mä olin silloin ehkä just joku vuoden tehnyt niin kuin aamua, ja mulle tuli sen kunnon keskivartalon lihavuus, oliko kertyä siitä semmoista unen puutteesta ja paskasta lounasruuasta ja semmoisesta täydestä ymmärtämättömyydestä niin kuin ravitsemuksen suhteen vielä siinä vaiheessa elämää. Ja sitten silloinen puoliso, niin ensimmäinen vaimoni sitten niin kuin, huomasi, että mä utin juttuja fanitin aika paljon, niin hän sitten nohevana liikkana otti Utti yhteyttä ja sanoi, että ukolle tämmöinen joululahja, että mä maksan sulle rahaa, niin jeesaat sitä. Ja sitten se niin kuin lähti siitä, silloin tutustui Uttiin ja Uttihan niin kuin ikään kuin coachasi mua sen muutaman ensimmäisen vuoden. Okay. Niin kuin teki mulle niin kuin ohjelmat ja ruokavaliot ja näin ja vähän niin kuin katto perään, että ei me niin ikinä treenattu yhdessä tai mitään siis semmoista. Mutta että kuitenkin, että jelppasi ja sitten mä niin kuin väkisin tuputin hänelle rahaa, mitä hän ei ikinä meidän halunnut ottaa vastaan edes niin kuin siitä. Mutta siinä niin Utilta mä oon oppinut sen pohjahomman ja sitten siitä kautta se niin kuin lähti sitten oikeastaan se innostus siihen niin kuin treenaamiseen ja just ravitsemukseen ja kaikkeen semmoiseen. Ja totta kai siinä oli se niin kuin jokaisen, niin kuin mä sanoin, että jokaisen, joka treenaamista innostuu, niin ehkä varsinkin niin kuin kundeilla mun mielestä on tavallaan jopa tärkeää, että käy läpi sen semmoisen niin sanotun bodimunkkivaiheen, että sä omistat koko elämäsi ja olemassaolosi niin kuin sille, että treenit hoidetaan, oli mikä oli, ne ruuat on niissä viturasioissa mukana häissä ja hautajaisissa ja keikoilla ja kaikkialla. Niin kuin kaikki menee sen, just sen kirjaimen mukaan, jolloin sä ikään kuin vähän sitä kautta opit myöskin, että esimerkiksi, että onko sulla niin kuin potentiaalia, niin kuin, jos mietitään vaikka kilpatasoa. Sitä ensinnäkään, onko sulla henkistä kanttia siihen? No sen mä huomasin, että sitä mulla oli. Että mä pystyin tehdä sitä ja mä nautin siitä. Mutta saman aikaan mä huomasin, että geneettistä lahjakkuutta mulla ei ole niin kuin hevon vitun pätkää. Niin kuin totta kai mä oon 92 senttiä pitkä. Mähän on niin kuin silleen niin, iso niin, jätkä. Niin kuin, toki niin kuin mä oon silleen ajatellut, että ennen kuin mä treenasin, niin mä olin 113-kiloinen sen Coca-Cola-pullo. Niin kuin, ja niin kuin jos nyt ajattelee, että mä oon nyt niin kuin 118 kiloa, niin se on aika erinäköinen jätkä. Jos se niin kuin vitun rimpula lyödään tohon viereen nyt, jolla ei ollut niin kuin mitään missään, niin onhan mä silleen niin kehittynyt vitusti ja mä oon aina mieluummin 192-kiloinen ja 192-senttinen ja vähän huonosti lihasta kasvattava kuin 162-kiloinen niin kuin, tiedätkö, huippukehonrakentaja. Niin kuin, kyllä. Ei se vaan mene. Niin kuin, jos mietitään tätä tämmöistä elämän perusasioita, eli pillunsaantia, mutta elämän peruskotipilansa, niin kuin pillunsaanti, ja sitten tulee ne muut. Niin, siis is there anything else? Siis, niin, mutta siis tavallaan se, että myöskin, että, sit, että jossain vaiheessa on tullut toki se ymmärrys, että okei, että sillä panostamisella, mitä itse on jossain vaiheessa tuohon treenaamiseen ja muuhun laittanut, niin aika moni muu olisi tehnyt jo aika makeat juttuja, mutta mä oon aina nauttinut siitä tekemisestä. Ja se on mun mielestä niin tuossa touhussa tärkeää, että sä dikkaat siitä. Mä niin kuin varmasti niin kuin sullekin ja kaikille, ketkä on niin kuin sen tietyllä tavalla sen elämäntavan löytänyt. Ja välillä treenataan kovempaa, välillä vähän löysemmin, välillä syödään tarkasti, välillä ei niin tarkasti. Välillä se treenaaminen on ykkösprioriteetti, välillä se on vähän siellä backburnerissa, kun on muita kiinnostaa niin kuin vaikka enemmän työnteko tai bailaaminen tai mikä tahansa. Tiedätkö, niin kuin. Kyllä. Mutta se on aina, se on se tietyllä tavalla osa sitä identiteettiä. Niin silloin ne tulokset ei loppujen lopuksi edes ehkä merkitse niin paljon, niin, ja jos siis sä rakastat olen, sitä. Niin. Mä oon kuitenkin 45-vuotias mies, ja totta kai kun niinku treenaa saleilla, missä niinku kaikki on kunnos, niin kyllä se sitten niinku aina tajuu, kun menee jonnekin, tiedätkö, tuonne vaikka Flamingon saunaosastolle, ja niinku katsot ittees
verrattuna johonkin 30-vuotiaisiin perheenisiin, joilla niin kuin tissit roikkuu ketun nokat, niin sä tajut, että no ei tässä nyt niin paskas kunnossa ollakaan, että jos ne omat vertauskohdat on joku vitu Dorian Yates huipussa, niin totta kai, niin kuin, mutta se on ollut nasta myöskin nähdä tuossa niin kuin tommosia kundeja, joiden kanssa on niin kuin treenannut tässä vuosien varrella, joilla on niin kuin, esimerkiksi niin kuin on hyvä genetiikka myöskin, kova työmoraali ja semmoinen niin kuin kyky semmoiseen konsistenssiin, niin kuin pitkäjänteisyyteen, että kun olet yhdessä treenattu ja tavallaan toteutettu tietyn tyyppisiä juttuja, mitä mä oon yrittänyt niin kuin opettaa ja näyttää, niin nähnyt, niin kuin, että miten nämä henkilöt on kehittynyt vitun kyllä hyvin. Kyllä. Niin kuin, ja tuossa on nyt esimerkiksi yksi kundi, niin, jolla on todella niin kuin paljon potentiaalia kyllä niin kuin olla vielä niin kuin tuossa lajissa ihan tekijäkin. Et, katsotaan, mutta siis joo, mutta siis sieltä se on niin lähtenyt ja sitten oikeastaan niin kuin sit sitä kautta sitten, kun rupesi tekemään näitä kaikkea, innostuikin tekemään noita YouTube-videoita, koska kyllähän niin kuin, jos mietitään tuota koko niin kuin, kehonrakennus sitä mediaa, niin väitän, että se on ollut niin kuin, että se on YouTubessa, nimenomaan niin kuin, että YouTube on helvetin hyvä alusta niin kuin kehonrakennukselle ja sillä, että kuinka paljon jo kuinka pitkään on ollut jo YouTubessa tosi paljon tuommoista niin kuin bodybuilding-sisältöä. Bodaus on varmasti ollut yksi semmoinen tärkeä niin kuin tämmöinen aihealue, joka on ollut YouTubellekin helvetin tärkeä niin kuin katsojien ja yleisön niin kuin ja käyttäjien tuoja sille alustalle. Kun seuraa niitä ja katsoo, että okei, itsellä kuitenkin on jollain tavalla, että NS, niin mä inhoan sitä ajatusta itse niin kuin esiintyjänä tai siis silleen, mutta että kehtaa olla kameran edessä ja kehtaa puhua ja on aina ollut sen joku tarve jollakin tavalla niin kuin sylkeä jotain joo ääntä tähän maailmaan. Kyllä. Ei mitään totuutta eikä mitään, niin kuin nehän meikillä julisteta, tehkää vaan näin, älkää näin, vaan niin kuin niitä omiin näkemyksiäni ja ajatuksia ja semmoisia niin kuin pohdintoja, mutta että ehkä sen takia sä sovit niin hyvin tähän esimerkiksi kisojen juontamishahmoon, että sä ymmärrät sen ihmisen, mitä se on joutunut tekemään sen eteen, että se nousee sen lavalle. Sä tiedät sen, sä haluat olla pikkusen esillä ja sä haluat olla tässä kenessä mukana ja sä haluat antaa niille ihmisille hyvää ja sulla on just loistava näin ääni ja verbaalinen ulosanti on mahtava. Ja muutenkin noilla puikolla, niin sä oot vielä entistä komeampi, niin sä mun mielestä sovit tosi hyvin tuohon rooliin, tiedätä siihen. Ja samaan aikaan, jos mietitään, niin kuin, mietitään kisatilannettakin, niin mun niin kuin ensisijainen tehtävä on nimenomaan niin kuin saada sille, että kun se kisaja tulee sen lavalle, että mä, niin kuin, se, että mä vittu kurkku kähenä huudan niin tyyppejä sen sisään, että niille tulee sen tunne, että ne on vittu se, sekuntiinkaan mä en ole se staro, kukaan ei tule katsoa mua sinne kisoihin, ja mä en halua, että kukaan niin kuin tsiikaa, että niin kuin ajattelee, että ei se juontajalla ole vitunkaan väliä, vaan juontaja hoitaa hommansa. Juontajan tehtävä on nostaa se kilpailijat, nostaa se kilpailu. Kyllä. Ja sitten, jos on tyhjää, niin voi heittää vitsiä sinne väliin. niin kuin, mutta että just sitten, kun mä rupesin tekemään niin kuin just noin bodaukseen liittyviä noita videoita ja kaikkea tämmöistä, niin sitä kauttahan sitten just niin kuin sitten tuli yhteydenottoa sitten tuot niin kuin Halosen Matilta ja Aito ja Saudelta sitten, että kiinnostaisiko tulla tuohon liitohommaan mukaan, kun olin nähnyt sen video, missä mä niin kuin spekuloin, että mitähän tässä nyt tapahtuu, kun nämä liitot eroaa ja mikä mun joo näkemys olisi, niin sitten nämä oli ollut jätkät toiset, että vittu, että tuo jätkähän on ihan ajatteli ihan samalla kuin me, että pyydetään mukaan tähän hommaan. Ja suuri kunnia on ollut siinä olla ja jatketaan taas niin kuin ensi vuonnakin eteenpäin. Mä kerron pienen tarinan, muutaman erillisen tarinan, mitä sä et ehkä, mä en tiedä, onko mä kertonut sulle, mutta mä kerron tässä, niin kuin, mitä mä oon nähnyt sua. Ja sä et, niin kuin, sä et tiedä, kuka mä olin, kun mä en edes ole ollutkaan. Mä kerron vähän meidän historian tavallaan. No. Ensimmäinen muisto. Mä oon menossa kolmannella luokalla aamulla kouluun, faija heittämässä mua kouluun, radiosta tulee aamupojat. Ai säätelä. Ja mä oon kolmannen luokan, minkä ikäinen sä oot? 10, 9, 90.
Ja mua ärsytti, mä koko ajan katoin, kun oli muutama liikennevalo, että jes, punaiset tulee, tää pysähtyy tää auto, ja mä saan kuunnella. Vittu, teillä on niin raakaa juttu, tiedätkö, mun mutsi olisi kääntänyt radiokanavat pois. Teet jotain pilapuheluta tai jotain, se oli tosi kova juttu. Ihan vitu törkeät meininki. Ja se pysähdytti se koulu eteen autoissa, vaan no niin, tsemppi päivää, mä sanoin, joo. Sitten mä oottelin vielä pari sekuntia ennen kuin mä avasin oveen, kun mä halusin kuunnella niitä juttuja. No, menes nyt sinne, mikä se on? Mä sanoin, no joo, sitten mä menin sinne. Ja se oli ensimmäinen. Toka tapahtui, mä näin sut ekaa kertaa varmaan livenä. Oltiin Lahdessa, vuosi on ollut 2012. Mä oon ollut 18 about jotain sen päin. 2012, mä en osaa laskea. Ja silloin mä näin sut ekaa kertaa livenä, ja mä näin sun selän vaan, ja sulla oli aikamoinen massakausi tai jotain päin. Mä katsoin, vittu toi Renne, mutta iso kokoinen tyyppi, kun sä olet aika pitkä, ja sulla oli pihvi, ja sit tuli vähän kireä joku huppari siinä. Mä katsoin, herran jumala, mikä on. Ja, me ei otettu kuvaa, siis sulla oli joku juttu, puhuit jonkun kanssa kesken. Mä ajattelin, että vitsi, melkein halusin käydä heittää läppää tolle, mutta sä juttelit jonkun kanssa, ja kaverit halusi mennä seuraavaan osastolle. Et silloin oli yksi kohtaus. Ja sitten, kun mä aloitin YouTuben 4 vuotta sitten. Neljä vuotta sitten varmaan mä aloitin YouTuben. Niin mä olin tehnyt 2-3 jaksoa. Ja sitten sä laitat mulle Instagramissa viestiä, että hei, sulla on hyvä YouTube-matsku. Ja mä liikkaan tuosta asenteesta, että jatkaa. Toi tulee kantaa varmasti tosi pitkälle. Ja Renne Korppila laittoi mulle tällaisen viestin. Se oli tosi kova juttu mulle. Sä olit aikuinen ihminen. Tiedätkö, mä ajattelin, että mä teen näitä juttuja tiedätkö, lapsille tiedätkö, tai sillä lailla. Mä olin katsottu, aikuinen ihminen on oikeasti kattonut, mutta vitun tyhmän YouTube-videon, missä mä tein tätä kehorakennusjuttua, missä niin mä vasta niin olen fanaatikko käytännössä. Ja se kehuu mua. Ja tiedätkö, mä olin sen, että wow. Et se oli mulle tosi iso juttu, kun sä laitoit mulle sen viestin. Mä muistan sen kyllä, joo. Joo, sitten mä kutsuitkin sut johonkin videoon, me tehtiin video siinä. Mä tulin sitten, mä kyllä Porvoossa käymässä. Joo, me pidettiin sen päivä siellä, se oli tosi kiva päivä, me käytiin syömässä siinä, joo, jätskillä, juu, kyllä. Kaikkea tehtiin hauskaa, ja sitten me ollaan aina osittain nähty siellä täällä, ja oltu muuta niin kuin tekemisessä hyvin. Niin. Mutta tämä tarina tässä oli vaan tosi hauska, ja nyt me pääsemmekin sen seuraava kysymykseen, eli mä tiedän sun historian radiohommia, nyt SKL-hommat ja tee hienot, otetaan hyvät podcastit. Mitä tulevaisuuden Rennelle? Mitä sulla on? Nyt sä oot 45. Sä oot nyt mies niin kuin karismaattisessa vaihe-iässä. Ja jolla on viikset. Joo, ja on, niin kuin elämän kokemusta on, ja sä oot vielä niin kuin meininkiä riittää vielä ainakin 10 vuotta, tiedätkö, silleen painaa. Sitten sä alat olemaan silleen jo, sä alkaa olla vähän ikäloppu. No niin, Renne, siitä vaan annosta ylemmäs. Joo, me nyt Renne vähän rauhoittumaan, Renne rauhoittuu. En mini. Mutta kun sulla on vielä tää meininki. Teknoluorosta annetaan vielä uudelleen. Mummo-tunnelit. Mitä sulla on? Kerro mulle, sulla on joku visio, sulla on ihan niin kuin siis sanotaan fantasia vaikka edes. Mä kerron sen jälkeen omani. Tässä tullaan tähän, kato, kun mä en ole ikinä, ja siis mä sanon tänään ihan niin kuin rehellisesti, mä en ole ikinä haaveillut mistään, mä en ole ikinä suunnitellut mitään elämässäni. Kaikki, mitä mä oon ikinä tehnyt, mihin mä oon ikinä päätynyt, niin mä oon päätynyt silleen vaan niin kuin jos mä tiedän, vahingossa. Joo, mä hain... Mutta mä olin aikoinaan pornokaupassa, mä olin 6 vuotta pornokaupassa duunissa ja mä rupesin vituttaa se homma. Mikä juttu tää on? Miksi mä kuulen tästä nyt vasta? Mitä vittua? Mä olin keltaisen ruusus duunissa. Ehkä. Joo, mä olin keltaisen ruusus 6 vuotta duunissa. Sekin oli silleen, että mä satoin kävellä sen ohjelman, että mikäs pornokauppa tää on kädessä vilkaisemassa. Ja siellä oli yksi mun tuttu sattuille duunissa. Ja juteltiin siinä ja siis niin kuin tunnettiin silleen niin kuin tuot kyliltä, mutta ei niin, kuin niin hirveän hyvin. Ja sitten mun friendi sanoi, että hei, että mitä sanoin, että tarvitset työpaikkaa? Mä oon just lähes opiskelemaan. No, mikä siinä? Kyllä mun työt kelpaa. No, sitten mä jään sinne, pääsin siitä töihin sinne ja menin Minkä ikäinen sä oot ollut tässä? Parikymppinen. No niin. Joku 20 jotain, joo. 20 suunnilleen. Sitten mä olin siellä 6 vuotta ish ja sitten mä rupesin vituttaa se ja silloin entinen puolisoni, ensimmäinen puolisoni, hän on muuten hyvin kyllä ohjannut, kun hän ohjasi mut Utin kanssa yhteen, ja sitten hän tokasi silloin, että no pitäisikö sun
kun sä kuulet radioa, niin vaan kuuntelet, pitäisikö hakea jokin radioalla koulu? Mä ne vittu, musta mikä tuolla se on. Mä mietin, että sä tiedät, sitä koita. No sit mä hain parin kouluun ja pääsin toiseen, ja sit niin kuin siitä lähti tavallaan se pallo pyörii niin kuin eteenpäin. Mutta et se, että joo, totta kai mä joskus semmoisen, kun mä olin vaikka, niin kuin olin siellä radioskolessa ja kävin jotain, juoksi jotain aamulenkkejä, niin kuin, ja mä mietin sitä, että sillä tavalla, kun mä tavallaan fantasioin päässäni, niin kerroin semmoista niin kuin vaihtoehtoista tarinaa itselleni, että jos mä olisinkin jonkun aamuohjelman joku juontaja joskus, ja siitä meni 2 vuotta, niin mä olin niin kuin semmoisen aamuohjelman juontaja, jota niin kuin ei vittu voisi käsittää, kuinka hyvä se on. Mä olen siis, mitenkään kusipäät, mutta aamupojat on semmoinen asia, että vittu, mä olen edelleenkin niin vitun ylpeä siitä, kuinka vitun hyvä ohjelma se oli, ja kuinka just se ohjelma tapahtui semmoiseen aikaan, että se ei olisi voinut tapahtua missään muussa ajanjaksossa kuin juurikin siinä, missä se tapahtui. Ja se kesti sen, minkä sen pitikin kestää, ja se oli vaan niin kuin täydellinen myrsky ja täydellinen kaos. Mutta siinäkään ei suunniteltu ikinä juuri mitään. Siis silleen, niin kuin, että no mihin suuntaan me tätä viedään tai mitä. Me vaan tehtiin ja kokeiltiin. Ja, ja samalla tavalla se, että missä mä niin kuin näen itteni, en mä tiedä, missä mä näen itteni huomenna. Niin kuin ihan vilpittömästi. En mä tiedä. Joo. Toivottavasti mä oon huomenna about siellä, missä mun pitää olla, about siihen aikaan, missä mun pitää olla, koska me nauhoitetaan, siis otetaan yhden podcastin 100. jakso huomenna. Mutta siis niin kuin, että mä olin just sanomassa, että ehkä sä oot huomenna tässä, tiedätkö? Sä oot vaan silleen, vittu, mä lähden lentokentälle. Ehkä yli huomenna. Niin, huomenna. Niin, mutta siis niin kuin, että siis ei ole mitenkään semmoista, että niin kuitenkin nihilistinen tai semmoinen. Mä niin kuin, koska mä nautin, mä niin kuin ajattelen elämässä, mä nautin joka vitun hetkestä tässä, ja mä niin kuitenkin haluan elää tätä mun vitun elämää ilman, että se niin kuin semmoinen ajatus jostain tulevasta koko ajan takoisi mun takaraivossa jotenkin veisi mut pois tästä. Joo. Se ei tarkoita sitä, että mä en välitä asioista, tai että mä tekisin ratkaisuja niin kuin silleen niin kuin huolettomasti, siis silleen, niin kuin itsetuhoisesti tai mitenkään siis sillä tavalla niin kuin, että totta kai mä toivon, että mä elän pitkään, mutta jos mä kuolen niin kuin minuutin päästä, niin sit mä kuolen. Who gives a fuck, mitä väliä sillä on? Ja 45 vuotta on ihan hyvä niin kuin kuitenkin. Niin, ihan yhtä hyvä kuin mikä tahansa muukin. Niin, mutta se, että totta kai mä siis niin kuin, siis mähän niin kuin siis nythän niin kuin mä näen semmoisessa tilanteessa, missä tavallaan, että jos mä jostain jonkunlaista elämästä olisin unelmoinut, niin mä elän unelmatilanne. Mä teen niin kuin, mulla on hyvä toimeentulo tekemällä semmoista asiaa, mitä mä rakastan eniten maailmassa. Mä istun mun friendin kanssa, mun parhaan ystävän kanssa 2 kertaa viikossa alas, ja me puhutaan paskaa. Niin, ja mä tienaan sillä sen verran rahaa, että mä pystyn elämään. Mä oon vaatimaton ihminen, mä tykkään toki kallista vaatteista ja kallista lenkkareista, mutta ei mulla ole autoja, ei mulla ole vittu, tiedätkö, niin kuin, en mä siis silleen ole niin kuin semmoinen, mä tulen helvetin vähällä toimeen. Joo. Me voidaan elää semmoista elämää, että se elättää niin kuin, periaatteessa, niin kuin, on tämä nyt podcast, elättää tällä hetkellä periaatteessa 3 ihmistä. Tai jos on 2,5. Niin kuin, niin, onhan se niin kuin ihan vitu älytöntä. Me ollaan itsemme kuninkaita. Tuolle kukaan vitun mediatalon, vitun tiedätkö, niin kuin todellisuudellisesti vieraantunut lahjaton kusimulkku vinkumassa siitä, että mitä saa tai ei saa sanoa. Kyllä tuossa on, niin kuin sanotaanko, että sitä on niin kuin tässä osoitettu, että aika paljon voi sanoa. Kyllä. Niin kuin, että onhan tämä, niin kuin, mä toivon, että tämä jatkuu. Jos se jatkuu, tulee jotain muuta. Silloin, kun mä sain esimerkiksi NRIt lähteä, niin mä ajattelin, että okei. Okay. Että kyllä mä oon niinku realisti ja ymmärrän, että mä en ole mikään maailman houkuttelevin hahmo niinku oikein muille mediataloille. Että se oli siinä ja aamupojat on kuitenkin hyvä legacy, ja että jos se oli se mun niinku niin sanotusti päätyöni, niin semmoinen elämä, mikä jää elämään, niin so be it. Se on aika hieno juttu. Ja sitten mä niin olin lihatiskillä ja pyöritin kahvilla ja näin, ja mä olin niin aivan yhtä onnellinen. Tai siis tiedätkö silleen, niin kuin, että ei se niin kuin siitä johdu. Mutta sitten kun me saatiin, otetaan yhdet homma, sekin vaan lähti vaan silleen, että me haluttiin vaan rupea tekemään yhdessä jotain, alettiin tekemään,
Sitten me ruvettiin yhtäkkiä saamaankin sponsseja ja tälleen, ja se on niin kuin alkanut muuttua kannattavaksi toiminnaksi. Niin ne ei moni kysytty tajunnut, että kyllä niin kuin se, mikä oikeasti onkin se, niin hieno juttu, kun aamupojat on, niin kyllä tämä otetaan yhdet. Tämä on se, minkä mä koen, että mihin mä oon antanut eniten itsestäni. Mä luulen, että se on enemmän, kun sä saat olla vielä enemmän vapaa siinä, tiedät sä. Ei ole sensuuri, että se on, sä kontrolloit sitä. Että sun pomo ei sano, milloin sä tuut töihin, vaan te itse pyöritätte. Että se on teidän oma brändi käytännössä. Niin. Ja sisältö on täysin, siis siitä ei, niin kuin, ei tavallaan tarvitse miettiä, ne on täysin vaan se oma moraali ja oma semmoinen, että mitä sä haluat tai et halua sanoa. Ja se, miten roisee me ollaan tai miten vitun vereslihalla me välillä siellä, tiedätkö, niin kuin itketään vittu, siis niin kuin ihan faktisesti pari kertaa. Niin, ja, se se on niin kuitenkin uskomattominta, että se vielä niin kuin puhuttelee ihmisiä, tiedätkö, että, koska pointti on se, että mehän tehtäisiin tuota joka tapauksessa. Niin kuin mulle se on se, että mä haluan tekemään niitä muita omienkin podcasteja sen takia, että mä halusin vaan niinku tehdä taas jotain. Et mulla oli vähän semmoista, että mä haluan niinku oikein jaksoa sitä YouTubea tehdä, kun mä olin sen kahvilahommaan panostanut aika paljon. Ja sitten siinä oli vähän semmoinen vuosi, puolitoista, että oli ollut sen niinku sisällön tuottamisen kanssa vähän semmoista hiljaisempaa. Sitten mä olin pakko rupea tekemään taas jotain, ja nyt mä rupean tekemään podcasteja. Sitten mä olin tekemään niitä, ja tein niitä, ja sitten mä ruvettiin Teemun kanssa tekemään, ja se lähti rullaan, ja sitten siitä tulee sitä fyrkkaakin, mutta pointti on se, että joka tapauksessa se tekeminen on se juttu. Ja se, että jos se ensinnäkin, että sieltä tulee jotain tuottoa, ihan kiva bonus, ei tarvitse käydä oikeassa töissä. Ja just se, että jos se niin kuin vielä puhuttelee jotain muitakin ihmisiä, niin kyllähän se on, niin kuin, on se ihan vitun älytöntä. Jotenkin, että wow. Jos sitä kuuntelisi 5 ihmistä, se riittäisi mulle. Mutta sitten sitä kuuntelee, joku vittu kuukaudessa niin kuin joku 20 30,000 ihmistä tällä hetkellä. Joo. Niin no, se on sehän semmoinen, että mitä niin kuin okei. Okay, wow. Ja teillä on 100. jakso tulossa nytte. Joo. Mahti. Siinä on niin kuin season 1 päättyy 100. jakso. Okay. Season 2 alkaa sitten ensi viikolla. Tuleeko siitä erilaista? En mä usko, ihan samaa paskaa. Vedetään ehkä vähän kovemmat juurit ja puhutaan vähän pidempään. Mutta niin, on hyvä. Mä itse, kun mä kysyin tuonne, mitä sun haaveet on ja tälleen, niin mä sanoin, että mulla on ehkä sellainen yksi pieni ajatus, mitä mä ehkä halusin niin kuin vielä niin kuin sanotaan vanhempana, kokeneempana toteuttaa, jota ei voi tehdä nyt, mutta mä halusin joskus tuoda niin kuin Suomen kehonrakennukseen, nimenomaan Suomen, niin kuin vaikka järjestää omat kilpailut tai joku tämän tyylinen. Ja pointtina on se, että se olisi vähän kuin nolla profit juttu. Eli jos sieltä tulisi jotain voittoa, ne kaikki menee kilpailijoille ja näin. Ja se olisi oikeasti kunnon rahapalkinnot ja tälleen. Ja mulla olisi vaikka mahdollista laittaa, okei, mä laitan 100 000 tänne, tämä tulee maksaa sen 100 000 takaisin. Tai jos tulee 120 000, niin ne 20 000, niin ne annetaan sitten kilpailijoille jatkokilpailuihin tai sponsorihommia tai jotain. Mä halusin tehdä tämmöisen. Mä halusin tehdä tällaisen jutun, sitten kun mä oon niin kun tavallaan eläköitynyt ja mä oon tehnyt tämän koko kehonrakennusjutun näin, niin mä halusin antaa yhden kerran semmoisen, ainakin yhden kerran semmoisen, niin kun, tiedätkö, halusin vaan niin kun tehdä, mä teen vaikka niin 4-5-6 kuukautta töitä näiden kisojen eteen ja palkkaa noin, ja tähän nolla profiitilla, kuitenkin sitä teemme tottaankaan hirveästi takkiin, mutta semmoinen, niin kun, että annetaan vitusti vaan niin kuin. Mä haluaisin niin, tehdä tällaista. En mä näkisi, miksi se voisi tehdä sitä niin kuin jo pikemminkin kuin no, joskus. Joo, se vaatis, niin, no joo, siis joo. niin kuin, että, ehkä niin kuin se, semmoinen, että, niin kuin, että niin. Tavallaan nyt kun toi pelikenttä on eri tavalla auki noiden kaikkien kisojen järjestämisellä ja porukka joskin haluaa kilpailla, ja varsinkin jos on hyvin järjestetty kisa ja näin, niin en mä näkisi niin kuin sitä loikkaa niin kuin mahdottoman niin kuin aikaisemminkin. Ja nimenomaan toi ideologiahan tuossa on ihan vitun hieno. Tollaisen pitäisi olla, tollaisen mä haluaisin niin oikeasti. Ja sitten kella kuinka siisti se olisi, jos sellaiset niin oikeasti amatöörikisät ja ykköspaikit on 10 000. Niin. Sehän tuo jo, että fuck all right, mä menen tuonne vitu testotiimon kisoja, jos siellä on 10 000 aassa, niin tokalle 5 000 tiedänsä tyyliin. Tai joku tällainen, niin kuin, että sehän olisi niin kuin, tosi siisti juttu niin kuin, toteuttaa. Testo original bodybuilding showdown. Original classic tai joku. Sitten se olisi vaan kehonrakennus. Ja se olisi vaan kehonrakennus. Siellä ei olisi bikini. Se olisi vaan vitu
yksi vitun sarja, tiedätkö, tyyli. Ja sellainen, niin kuin, että okei, okay, kevyt sarja raskasta, joku tiedätkö, tämän tyylinen. Niin, ja no, ehkä jos noin niin kuin 8-9, 7-8-9 jotenkin tälleen. Joo, ja sitten annettaisiin niille kunnolla sitä, niin kuin, ja sitten se olisi niin kuin semmoinen ehkä yksi haave mulla, mitä mä haluaisin. Muuten mulla olisi kyllä haaveena enemmänkin, että sitten kun joskus eläköityy, niin vähän hyppäisi ehkä Suomesta pois, vähän niin kuin... eläisi jossain farmilla tai jotain, tiedätkö, se on sen vaari, niin, tiedätkö. Niin, toi on ehkä just semmoinen, just tavallaan, palaten tuohon vähän niin kuin mistä aikaisemminkin tuossa puhuttiin, tavallaan se, että ehkä semmoinen niin kuin laajempi haave tai semmoinen toive, unelma, että se on ehkä niin kuin pyrkimys, että jos niin kuin elämässä johonkin tässä on pyrkinyt ja niin kuin just mitä säkin puhuit sitä, että nimenomaan, että olisi niin kuin pystyisi elämään mahdollisimman riippumattoman. Joo. Että sä... et olisi niinku riippuvainen mistään etkä kenestäkään yhteiskunnasta. Totta kai niinku just tota ei se semmoinen elämä, että sä oot niinku ihminen, joka et sulle vaikka sä oot riippumaton ihmistä, ei ole Pentti Linkolana, elät yksin jossain saaressa ja vittu kallastat ruokasi. En mä välttämättä semmoista haluaisin, mutta siis tiedät semmoinen niinku semmoinen riippumattomuus just siitä, että jos susta nyt on lehdessä joku paska juttu, niin rupeeks kaikki vitun, tiedätkö, niin kuin sinitukka feministit soittelee sun sponsoreille ja painostaa. Tiedät, siis niin kuin kaikesta tämmöisestä. No, niin kuin ajatellaan, niin muustakin nyt oli kaikkea tämmöistä pientä tuossa, vähän sattui ja tapahtui, niin ei siitä loppujen lopuksi tullut mulle mitään ongelmaa. Tiedätkö, niin kuin, että tiedätkö, niin kuin, Suomi nyt kuitenkin on silleen niin kuin tolkun maa vielä. Niin kuin, ja, niin. Että semmoinen tietynlainen... niin kuin, kanselointi ja tämmöinen nyt on niinku kuitenkin aika... Onko jos täytyy ketään... oikeasti tehdä niinku töitä sen eteen, että sä niinku onnistuisi niinku asioita niinku kusemaan, niin kuin Valavuori vaikka, joka niinku sit, kun sä rupeat oikeasti laukoon niinku räväkkiä kommentteja ja näin, mutta että se, niin vaan sekin äijä porskuttaa. Niin, kyllä se on. Että, en mä, jos oli kysymys, että onko ketään suomalaista oikeasti kunnolla cancelattu, mutta kun se Axel, kuka kuva... Se olisi minna niin, mutta se olikin vitun se oli, liikainen paskiainen. On se toki jännä tietysti, että niin kun, hänet niin kun tuomittiin tämmöistä seksuaalirikoksesta ja oikein olikin, että äijä sai kadota maasta, mutta sitten täällä kun on näitä muita tämmöisiä kans seksuaalirikoksista tuomittuja henkilöitä, niin vähän tehdään vittu julkisia katumusharjoituksia ja sitten onkin taas maikkarilla joku koko kiva perhe, kiva koko perheen vitun hupailu. Silleen, että aivan vitun nastaa varmaan, että jos olet joutunut tollaisen niin kuin, rikoksen uhriksi, ja mitä niin kuin mäkään niin kuin miehenä, että niin kuin 45-vuotiaana, 120-kilaisen miehenä on vaikea niin kuin ymmärtää. Siis, niin kuin, eihän mä pysty käsittämään edes, minkälaista se on. Ja sitten sä niin kuin avaat telkkarin. Ja siellä se tekijä kekkaloi koko kansan vittu suosikkina, koska hän nyt kuitenkin on tässä niin kuin tehnyt kovasti nyt töitä itsensä kanssa ja lehtihaastatteluissa niin kuin pohtinut omaa vittu suhdetta. Siis, niin kuin, en mä tiedä, mikä on niin kuin oikeaa, mikä siihen niin kuin, miten pitäisi, mikä on niin kuin se, että mikä on oikeus ja mikä on kohtuus. Niin, mutta jotenkin se, että kyllä tämä niin kuin on, että toisaalta kun niin kuin just jo sanoin, että nyt katsoa Twitterissä, kun siellä joku tämmöiset, että sä oot aina niin kuin just tämmöiset lyijykynän pakset vinkuheinät siellä niin kuin kirjoittelee joku nimimerkin takaa, että jostain näistä tästä munkin vittu muutaman 3 kuukauden ehdollisesta tuomiosta, että kyllä olisi pitänyt kovaa tuomioa, niin kovaa linnaa antaa tollaisesta rötöksistä, niin... vaikka niin kuin en millään tavalla niin kuin oikeuta niin kuin ruvettaisiin niin selittelemään tai oikeuttamaan mitään tekoja, niin mä en ole sentään kuitenkaan vittu raiskannut ketään, enkä vittu kosketellut alaikäisiä lapsia vittu, niin nyt pikkusen niin kuin ihmiset vähän sitä... Niin, tai miettikää sitä nyt näin, että jos joku ihminen vaikka kirjoittaa teikäläisen jostain pahoinpitävi jutusta, näin tappelusta tälleen, niin oliko hän itse paikalla? Näkikö hän, mitä tapahtui? Näkikö hän ihan kaiken, mitä se sisälti tavallaan loppupeleissä, ennen kuin lähtee sanomaan, mikä olisi nyt niin kuin... Ja kyllä mä säälin niin kuin semmoista ihmistä ja sellaisen ihmisen puolisoa, että tilanteessa, jossa sun niin kuin rakasta ihmistä, sun puolisoa pahoinpidellään, ja sä et
puutu siihen asiaan itse väkivalloin, niin minkälainen vitun mies sä olet? Sä et ole vittu mikään. Sä oot vitun hiiri. Niin kun, sen mä sanon niin kun tässä ihan suoraan ja vitun röyhkeästi. Ja olkoon kukaan niin kun mitä mieltä tahansa. Haistakaa vittu mun puolesta. Niin kun, joo, mä oon tehnyt asioita. Mä oon toiminut typerästi. Ja olisin voinut toimia monilla paljon rakentavilla tavoilla. Mutta siinä kohtaa, kun mun niin kun vaimon kimppuun käydään, niin vittu, mä oon tosi pahoillani, jos mun itsehillintä nyt ei ollut ihan niin kuin mitään saatanaan vittu Dalai Lama-tasoa. Niin en mäkään. Se siitä, niin kuin, mutta että. Mä sanon sen, mä en tiedä, mitä on oikeastaan tapahtunut näin, mutta sanotaanko näin, että jos minä Melissa vaikka kävelään jossain Helsingissä keskustassa, nyt, ja joku alkaa nyt vaikka vähän senkin fyysisesti jollain tapaa, tai jotenkin, niin kuin, sanotaanko, että ei pahemmin fyysisesti, vaan alkaa läppimään, tai jotain tekee vähänkin tyttöistä vai. Niin mä en mene siinä vaiheessa, sanon, että hei, anteeksi, herra, anteeksi, tämä on mun naisystävä, voisitko olla koskematta hänen alapäähän ja tisseihin, koska hän, okei, ei sitten, ei. Jos tällainen tilanne tapahtuu, niin mä otan ylpeydellä mun rikosrekisterin yhden törkeän pahoinpitelyn. Mä otan sen ylpeydellä. Mä paskanen sen niin kuin oikeasti kunnon sivaissa. Mä otan kaiken ilon irti sit törkeästä pahoinpitelystä sivaissa. Niin, siis niin kuin et näin. Siis, niin kuin, sä, ja, sun, mutta se on kahdenlaisia ihmisiä, niitä, jotka ymmärtää tämän asian. Ja niin, toinen ihminen. Niin sen takia esimerkiksi, että sen takia en mä ole niin kuin tätäkään niin kuin tuomioon, missä nyt yhdistyi muutama kerran juttu, mutta että en mä ole niin kuin sitä sen takia missään sen kummemmin selitellyt, koska ne, jotka niin kuin vaikka lehdistä nyt lukee, mitä siinä on tapahtunut, niin se nyt on about niin mennyt, mutta että ei niin kuin, ne, jotka tajuu, mikä se homma on ja miten maailma menee, niin ne tajuu, ja sitten jotkut muut ihmiset tajuu sen maailman vähän eri tavalla. Niin kuin, jos mutta on, mä nyt silleen, niin kuin, mä en kuulu tähän ryhmään, mutta kuka meistä katsojista ei ole tehnyt jotain asiaa mahdollisesti, josta sä voisit joutua linnaan. Niin kuin, tiedätkö, et jos sä jäät kiinni, tiedätkö, et mä luulen, että niin kuin 99% ihmisistä, jotka kuuntelee tätä hetkellä, on joskus elämässään aikana tehnyt jonkin asian, joka on sen maan niin kuin lainsäädäntöön vastaisesti sillä tavoin, että siitä joutuu, tulee linna tuomioon. No, kyllä mä veikkaan, että tämän kyseisen podcastin kuuntelijasta, että täällä on niin ihan vitun laitonta porukkaa, että se on 100% veikka. No, okei, tätä voi kuunnella kuin 15-vuotiaat tai jotain, mutta kyllä mä sanon, että kyllä niin kuin jokainen on jotain joskus niin vittu ajanut vaikka liian kovaa ylinopeutta, eikö siitäkin voi joutua linnaan? Joo, ja siis ihan niin kuin siis joo, niin kuin, mutta että, niin kuin näin. Toivottavasti sivuhuomio, kuitenkin, koska toi on semmoinen aihe, sitä tuossa just aikaisemminkin, ennen kuin aloiteltiin, niin tuohon vähän niin kuin sivuttiin, niin ehkä nyt oli tuommoinen, että kuitenkin jotain siitä kuitenkin halutaan, niin tuossa nyt oli se, mitä mulla niin, on siihen asiaan annettavaa. Joku kumminkin haluaa kommentoida tuonne chattiin jotain siitä. No kommentoikaa, tuonne, joo. Ei oikein mitään, hei sanokaa, laittakaa itse asiassa muuten kommentteja, että joo. Miten sä reagoisit, jos joku menee vaikka koskettelemaan tai vähän tönimään sun tyttöystävää, niin miten sä oikeasti reagoisit? Menisit sä aluksi vaan yrittäisit verbaalisesti sanoa, koska en mä tiedä, antaisiko sun muija sulle enää pillua, tai olisiko se vähän sun tyttöystävä, jos joku menee tönimään sun muijaa ja sanoo, hei please, voit sä lopettaa, hei, ei älä, please, ei, että jos et saa sen ritaari siinä vaiheessa. Joo, niin. Enemmänkin tämä kommentointi on siis liittynyt siihen tämmöiseen valvontakameran videoon, missä minä ja muutama herrasmies hieman siinä nujutaan muutaman herrasmiehen kanssa, ja sanotaanko, että se meikäläisen, se mistä mua syytetään, niin se kyllä näyttää todella surkealta, että jos niin kuin väitetään, että muita ihmisiä lyönyt niistä video katsoessa, niin saa lähinnä hyvät naurut, kun mä tuun sieltä semmoisen jurrisena mummona ja yritän sinne päin heilutella niin kuin näitä pulkanaruja, niin sehän on ollut se, niin kuin se pää, ja sillähän mä nyt itsekin nauraan, ja sitten vittu, come on. Se nyt oli. Pojat on poikia. Paukuttaa palleen. Niin sä oot vaan silleen kysynyt oikeudessa, että saanko mä tuosta kopioon muuten? Mä voisin laittaa se tuosta. No ei, kun siis oikeudenkäynnissä oli ihan mielenkiintoista, kun me ruvettiin sitten siinä toisen syytetyn kanssa, vähän sitten syyttäjän kanssa, vähän niin kuin, että voidaan nyt katsotaan sitä videota vähän tarkemmin, että missä täällä näitä niin kuin iskoja edes osuu yhtään kenenkään, että kun tässä nyt niin kuin haetaan näitä pitelysyytteitä, niin että osutaanko me tuolla edes mihinkään? No ikävä kyllä, ne oli siellä jotain osunut. Tässäkin yksi nopea
faktatarina, ihan tosi nopea kerrova, että mun tuttavan isoveli, tosi iso kokoinen, vähän niin kuin teikäläisen, että se on niin kuin vajaa 2 metriä pitkä, karski kokoinen, ei mikään bodari, mutta se oli niin kuin iso kokoinen tyyppi. Niin. Se oli puoli selvinpäin kumminkin baarissa, se oli on 1-2 tälleen. Ja sitten sen tuli 2 äijää ihan umpijuurissa, tiedätkö, haastamaan Riita, jos mikä vittu sä luulet olla. Se on niin iso kokoinen äijä ja se provosoi sitten, niin tuli pienet munat tai jotain, en mä tiedä. Ja tämä mies oli se, että ei vittu, tämä näyttää nyt vähän pahalle. No ja tästä, jos mä jään tänne juomaan, niin tämä tulee meidän lopputappeluksi. Ja se mun kaverin isoveli, se päätti lähteä baarista pois. Mun ne tyypit sitten seurasi sitä pihalla. Voi vittu. Ja portsari näki tämän koko jutun tässä vielä kaiken lisäksi. Ja sitten sinne baarin ulkopuolella sitten syntyi tappelu. Ja se mun kaverin isoveli, joka on isokokoinen, niin se nyt tiputti ne nopeasti. Box, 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 box. Ja ne oli sitten maassa. Ja ne oli ihan out cold. Ja ne oli ihan fakta. Että ei se alkaa nyt maassa enää, vaan se vaan tiputti. Se vaan niin, niin. Osui pommeja, tietysti. Ne oli niin käynnissä. Isälliset, Bud Spencer-tyyli. Niin. No niin, jep. Ja tota, sitten se poke oli silleen, hei, ei mitään. Mä jään tsekkaan näitä tyyppejä, pidä näistä huolen, odotetaan, että lanssi tulee, niin lähde se vaan menee. Niin se mun kaveri isoveli sanoi, että ei, hei, mä tiputin näin, niin mä otan tästä niinku vastuun. Hän jää tähän katsomaan, koska kuitenkin jos lähtee taju kankalle näin, niin et siinä on aina chance, että jotain, että halusi jäädä siihen turvaamaan, että se kuitenkin, niin, vaikka se niin kuin, oli niin kuin ikävä juttu, että tuli kiusaamasta näin, niin se kumminkin sen verran oli hyvä sydän, että se oli se, että fuck it, että mä oon tässä, mä olisin kyllä lähtenyt viikkoon. Joo, ja päättyi sitten niin, että vankilaan joutui kaveri. Että tota, Linna. Ja se joutui, oliko se 3 kuukautta se oli. Mutta se oli jotenkin semmoinen, se oli semmoinen kuin avovankila, että se joutui mennä, että se okay. pääsi käydä töissä, se sai käydä, ja sitten suoraan töistä aina linnaa. Erikoista vittu. Mutta joo, ja se oli niinku portsarekki kaiken näin, mutta kai se veti niitä vaan liian kovaa, niin sitten saatana löi. Varmaan siihen tuli sitten joku vittu. Jotain vahinkoa siinä varmaan sitten tuli, mutta vähän niin kuin tällainen tilanne, että mun kaveri tämän kertoi. Mä en nyt edelläkään nähnyt sitä, mä en tiedä, onko tämä täysin totta, mutta tällaisen tarinan mun kaveri kertoi, ja mä niin kuin haluan uskoa sen todeksi, että näinkin voi käydä aina. Että miettikää aina 2 kertaa. Mä voin kertoa nyt teille ihmiset. Mä en tiedä, joo, siis okei, siis sanotaanko, että tässä samassa jutussa, missä mäkin olin, tota, mistä mutkin siis, en nyt sitten, niin mutta että siihen liittyi sitten niin kuin kokonaisuuteen liittyisi yksi toinenkin pahoinpitely, jossa siis, joka oli tapahtunut ihan 2 muun henkilön välillä, jotka ei liittynyt muuhun mitenkään, mutta se kuului sen kokonaisuuteen, niin tämäkin nuori jätkä, joka siinä oli niin kuin vetänyt ihan kundin todella paskaksi, niin vittu se, ne korvaukset, mitä se jätkä sai niin kuin nuorelle kundille, joka oli kuitenkin niin kuin elämänsä selkeästikin niin kuin vetänyt raiteilleen, niin kuin lopettanut päihteiden käytön kaiken niin kuin sen tapauksen, siitä on 2 vuotta siis siitä tapauksesta, se sai niin kuin vitunmoiset korvaukset. Niin siinä on mukava niin kuin lähtö sitten elämään se parikymppiselle jätkälle maksaa monen kympin vittu korvauksia. Jollain siitä jää se niin kuin pikku duunari liiksalla. Mutta oikeasti, niin nimenomaan miettikää sitä vitun voimaa. Niin kuin, että se, että kyllä se on, niin kuin, olisin, siis silleen, niin kuin, jos nyt niin kuin unohdetaan tämmöinen niin kuin miehinen pullistelu, niin aina on parempi käppäällä vaan vittua. No nyt mä sanon hyvä. Nyt me ei olla... aina. Joo. Ei aina. Niin, koska välillä sillä on, niin kuin, välillä pitää tehdä joskus, niin kuin, esimerkiksi just niin kuin tuossa, että jos mun vaimoon niin, käydään kyllä käsiksi. Niin mutta lähestulkoon, kyllä 99%, jos ajatellaan suomalaisestakin niin kuin tämmöisistä pahoinpitelyistä, mitä tapahtuu kadulla, tuntemattomien ihmisten kesken. On aivan sellaisia tilanteita, että kun edes jommalla kummalla sulla on vähänkään älliä, ajatellaan vaan, että no niin, mä vasta lähden tästä menemään. No hei, mä kerron, mä opetan teille, koska se, että sä sanot, että mä lähden tästä menemään, niin, ei esimerkiksi toiminut tälle kaverille, jonka tarina mä kerron. Niin, just näin, mutta, joo, just näin. Mä kerron, miten te selvitte tästä, koska nyt pidetään huolista, tai poissuljetaan se asia, että sun tyttöystävä tai sun perhe tai sun kaveri kiusataan, että se, että sun ei tarvitse puolustaa toista ulkoista osapuolta. Ja sanotaanko näin, että sä vahingossa vaikka tuijotat jotain ihmistä, sanotaan, että lähtee, ja joku äijä tulee sanoa sulle, että vittu sä tuijotat mua, se on homo. Niin jos sä tulet etsä tälleen ja sä havaitset, että okei, nyt on syntymässä täysin turhaan niin kuin konfliktia. Sä et välttämättä voi vaan lähteä kävelemään pois, kun se on se egoistinen meininki. Mitä vittu sä luulet, että se on paidasta kiinni ja se lähtee jo siitä nopeasti. Sä selviit tästä tilanteesta
kehumalla tätä ihmistä. Kukaan ei lähde sua niin kuin vetää pataa, jos sä lähdet kehumaan. Jos joku tulee sanoa, mitä vittu sä katsot, mä oot sä homo. Tälleen sä vastaat. Eikö mä itse näin sun paidan, vitu hieno paita, missä sä toistan, mutta mä haluaisin ostaa, niin. Mä haluaisin ostaa sun paidan. Mä katsoin, että äijä on vitu kovassa kunnossa. No, miten sä harrastat, miten sä näytät niin, tuolla? Niin, oot joku fighteri vai mitä, kun sä oot jotenkin tommonen, kun katsoit, että sulla on tommonen niin hyvä, ja joo, toi vitu hyvä. Anteeksi, missä parturissa sä käyt, sun vitu magia toi letti, vitu, miten sä näytät freshille? Niin kuin, sit sä käännytät sen ihan täysin, ja et sä ehkä tiedä, teistä voi tulla kavereitakin, you never know. Mutta se voi olla semmoinen, okei, nessömäinen, lähdetään karkuun, mutta ollaan realistisia. Kannattaako tollasen äijän kanssa aika tappeleen ja sit sun menee ehkä luottotiedot ja vankilat sun muut. Niin, onko se nyt oikeasti vörtti? Mutta jos niin tällaisessa tilanteessa, eli toi on hyvä meininki. Jos joku tulee vähän, niin kuin, vähän sen niin kuin provosoiden, heitä sille kehu ja katso miten se reagoi. Se ei todellakaan, jos se alkaa kehua sua, niin et sä ala siinä vaiheessa, että haista vittu enemmän, tiedät sä. Mutta toi pätee niinku ehkä yleensäkin niinku elämään ja semmoiseen, niinku, miten on huomannut semmoisen ihmisten väliseen dynamiikkaan, semmoiseen, niinku, että kun joillakin ihmisellä on hirveä tarve hakea semmoista niinku porukassa ja ihmisten kesken, että ne hakee semmoista, ne yrittää korottaa omaa arvoa, ne yrittää korottaa niinku omaa statustaan polkemalla muita alas. Kyllä. Et jos nyt niinku kärjistetään varsinkin niinku mies näkökulma. Sä tiedät, onko tälle joku sana tai onko tälle joku, koska mä tiedän noin henkilöä, joka on just tällainen, me just yksi päivä juteltiin, että onko sille joku sana? Ei sillä niinku ehkä semmoista, niinku, ainakaan nyt tullut heti niinku semmoista mitään suosia psykologista termiä mieleen, mutta siis just semmoinen, tiedätkö, niinku, että just niinku esimerkiksi vaikka sä niinku näet sen ehkä, jos tarkkailee niinku miehiä, miten miehet toimii ryhmässä, semmoisessa porukassa, missä on pelkkiä miehiä tai missä on miehiä ja naisia, ja miten niin kuin, sitten on hauska tarkkailla välillä, ja näin niin kuin itse miehenä tietysti on niin kuin aika herkempi niin kuin havaitsemaan niin kuin toisten urosten käytöstä, niin on semmoinen tietynlainen miestyyppi, että tulee semmoinen hirveä tarve alkaa niin kuin tehdä itsestään melua, ja siinä samalla niin kuin polkee jotain, yleensä valitsee joku yhden uhrin, jota ne alkaa vähän niin kuin kiusaamaan, ja sitä kautta yrittää nostaa itsensä ylös, jolloin suurin osa jengistä niin kuin ajattelee, että vittu toi on rasittava pelle. Ja ne itse luulee, että ne on jotain kurkoja. Kun taas todelliset mun mielestä niin kuin, vahvat ja niin kuin hienot yksilöt on niitä, jotka tuommoisessa tilanteessa, missä on muita ihmisiä, niin nostaa muita. Kehuu muita, antaa muille niin kuin, että jos joku kertoo, siis tiedätkö, on kahdella, että joku kertoo jotain storya, ja se ei sun mielestä välttämättä ole mikään maailman kiinnostavin story, mutta se on sun mielestä ihan kiva kundi, vaikka se kertoo, niin on niitä, jotka sanoo, että vittu, mene sitä juttu mihinkään, pidä pääskiä, mä en saa kuunnella tuota. Tai sitten on niitä, jotka ikään kuin kannustaa sitä kertomaan sitä tarinaansa loppuun, koska sille selvästikin tulee hyvä mieli, että saa kertoa sen tarinansa, vaikka, niin, siis ymmärrän, mitä tarkoitan. Kyllä. Ja se on niin kuin mun mielestä semmoinen niin kuin, todellinen niin kuin miehen ja ihmisen niin kuin mitta, että miten sä kohtelet niin kuin muita ihmisiä, ja, koska mun mielestä sellaisen ihmisen arvo nousee aina mun silmissä, kun mä näen, että se niin kuin käyttää semmoista, niin kuin näkee vaivaa, tai se ei näkee vaivaa, että, se, niin kuin, että jos sillä on niin kuin luontaista ja helppoa ja miellyttävää nostaa muita ihmisiä ylös. Aivan liian monet ihmiset puhuu itsestään ja omista tekemisistä ja vittu silloin minä ja tätä ja silloin. Ja on näin, ja semmoiset tietynlaiset ihmiset, että jos sä oot vaikka niin kuin Suomen mestari, niin se on varmasti Euroopan mestari. Jos sä oot maailman mestari, niin se on vittu universumin mestari ihan vähintään, tiedätkö? Että, Niin. Tuossa puhutaan niinku tavallaan sitä egoistisuudesta, mitä on, että jo testosteronin myötä ja tämän yhteiskunnan myötä tulee usein sitä egoistisuutta ihmisiin, ja sä syljet sitä egoa myöskin ulospäin itsestä sellaisen asti. Mutta sitä pystyy myös niinku surpressaan niinku vähän pitämään poissa ja niinku menettää sitä egoa ja yrittää maaduttaa itseä ja olla ehkä vähän nöyrempi, että hei, ehkä mä olekaan vittu tämän planeetan keskipiste, että jos mä katson siis tästä nyt, niin mä olen jatkuu pyörimästä. Ja niin kuin nimenomaan, ja just että se, että en väitä, etteikö itsekin olisi välillä käyttäytyä, saattaisi käyttäytyä niin kuin egoistisesti tai silleen, ja varsinkin kun välillä osaan olla ihan vitun äänekäs, niin kuin, mutta että silleen, että tämä ei ole mikään semmoinen, että nostaisi itseni jotenkin
kenenkään niin kuin yläpuolelle joksi paremmaksi ihmisessä, vaan tämä on vaan sellainen havainto, mitä havaitsee helposti muissa ihmisissä, mutta ei välttämättä aina itsessään semmoista käytöstä. Niin kuin sitten. Kyllä. Se on muuten myös hyvä, että jos joku ihminen sanoo sun käytöksestä, vaikka että he eivät huomannut, että kun mä puhun sulle, niin sä aina alat räplä puhelinta, sä et keskity oikeastaan, tai sä, vaikka sä kuuntelet, sä niin kuin näytä sen, että sä kuuntelet. Niin kuinka moni ihminen, tai jos sulla antaa tuollaista kritiikkiä tavallaan, niin pystyykö se ottaa vastaan kritiikkinä ja parantaa sitä, vai alkaako se, no eikö vittu, kyllä mä nyt saatana kuuntelemaan, vaikka mun tuota puhelinta tuli. Miten sä reagoit esimerkiksi tommoseenkin? Koska se seinä kiisto, sehän on ihmisen ensimmäinen refleksi, että sua kritisoida jostain, sä kiistät sen ensimmäisenä. Joo. Se, niin kuin aina. Ja miksi ihmeessä? Ja niin kuin esimerkiksi työelämässä on huomannut muutamia kertoja, se oli vaikka se NRJ:llä, että jos oli käynyt joku moka, että vaikka, että no niin vittu, että maanantai lähetyksen jälkeen ohjelmapäällikkö tulee, että hei, kundi, tykkään sinne tilanne, että tänään olisi pitänyt alkaa tämä joku vittu sipsimainoskamppis, ja te ette niin kuin ajanut sitä. Te ette muistanut vetää sitä skabaa, mikä tähän liittää, jotain tämmöistä. Te ette muistanut tehdä sitä. Et paska homma, että mitä se tota nyt. Niin helposti se ensimmäinen reaktio on se, että no vittu, kun ei ollut tullut sitä briefausta, mitä. Ja sit, niin tollaisessa tilanteessa moi sille, ihan totta, sori, vittu, niin muuten unohdettiinkin. Mm-hmm. Tehdäänkö vaikka silleen, että vedetään 2-3 päivää kamppiksen perään ylimääräistä, niin sen huomaa, että kun sulla tulee antaa palautetta tai tuommoista niinku kritiikkiä, ja sitten sä niinku hyväksyt sen, niin se toinen ihminen meneekin ihan aseettomassa, koska se on valmistautunut Joo. jo siihen, että tästä tulee nyt, että no niin, nyt se on siellä miettinyt siellä pomon huoneessa. Siellä on lista, niin, siellä on lista, että se ase. Nyt mä menen sanomaan tästä asiasta, ja nyt ne alkaa sitten vittu vääntää ja selitellä vastaan. Sitten kun kundit onkin silleen, että vittu, sori. Ei vittu, anteeksi, ei muuten muistettu. Vittu, olemme tyhmiä. Mutta hoidetaan, miten me korjataan tämä? Niin sitten se niin hanskat tippuukin lattiassa. Miten se muuten korjataankaan tämä? Niin kuin, ettei se ole se kummempaa. Ja toi niin kuin, on myös hyvän työntekijän piirre. Eli toi on totta. Mä yleensä itse käytän tässä samassa, kun sanot se täysi kiisto. Tai se, että ei osata osoittaa itseä sormella, niin mä käytän tätä hyvinä esimerkkinä sitä, että sanotaan, että sä ajat autolla suoralla tiellä, ei ole yhtäkään autoa tulossa vastaan. Sä ajat, sä alat tekemään jotain tyhmää tai jotain säädät sinne, että keskity, ja yhtäkkiä sä huomaamatta ajat sen tolppaa. Niin. Mitä sä ekaksi reagoit? Ei vittu, kun mä ajattelin tolppaa. Vittu, kun toi aurinko osutti mua silmiin. Sitten toi turvavyö, vittu, on kunnolla kiinni. Sitten se vittu runkkari siellä edellisessä kaupassa, niin kun sä alkoi siis lässyttää jotain, mun keskittyminen se. Sä et voi vittu osoittaa itseä sormen, että sä ajat suoraan tiensä niin seinään, vaan se on joku ulkopuolinen tekijä sen sulle aiheuttaa. Tämä on se ensimmäinen reaktio yleensä ihmisessä, just se täyskiisto, ja osutetaan sormella jotain muuta kuin itseään. Ja sehän on tavallaan semmoinen mun mielestä paljon myöskin ihmisen semmoinen tietyn tyyppinen jotenkin jos puhutaan ihmisestä niin kuin laajempana käsitteenä, ihminen on myöskin aika paljon onneton sen takia, että se katkeroituu ja jää kiinni liikaa semmoisiin asioihin, joihin se ei voi myöskään niin kuin ikään kuin vaikuttaa. Sä et voi vaikuttaa siihen, miten vaikka aurinko paistaa sun silmään, tai siis tiedät sä niin kuin, että sä et voi vaikuttaa, että aurinko paistaa taivaalla, mutta sä voit pistää aurinko silmään. Sä et voi vaikuttaa siihen, mitä joku sanoo sulle jossain siellä edellisessä kaupassa, mutta sä voit vaikuttaa siihen, miten sä suhtaudut siihen. Ainoa asia, mihin sä vaikuttaa, on niin kuin se, miten sä suhtaudut asioihin. Ja ihmisillä on hirveä tarve jotenkin vaikuttaa koko maailmaan, ja ne katkeroituu, kun maailma ei mene niin kuin ne haluaa. Ei tietenkään se mene niin kuin sä haluat, vittu. Niin kuin sä nopeammin sen hyväksyy, niin sitä helpompi täällä on olla. Ja ainoa, mihin sä voit vaikuttaa, on sun omat tunteet ja sun omat niin kuin toiminnot, sun omat reaktiot. Kyllä. Ja toi on esimerkiksi hyvä se, että ihmiset sanoo, että on ongelmia. Niin. Mutta mä sanoin, että sulla ei ole ongelmia, sulla on vain enemmän töitä tehtävänä. Niin. Mulla ei ole rahaa maksaa tuota laskua. Mene töihin, hankin lisää hommia, ei jostain niin. ekstra tuloja, sä oot maksettu sen.
mulla on läskiä tässä vatsan ympärillä. Teet töitä sen eteen, me polttamaan sen rasva. Just näin. Mulla ei ole kavereita. No mene tutustumaan ihmisiin. Niin. Mulla on ongelmia mun muijan kanssa. No vittu, puhu sen kanssa. Tehkää töitä sen teidän parisuhteen eteen. Niin, tai sitten näitä satana niin jossain vitu, tämmöisiä vitu incel-ruikuttajia, jotka ruikuttaa, että ne ei saa pillua. No herran jumala, mene salille, vittu, mene töihin. Opettele puhumaan. Opettele ole sosiaalinen. Tuu vittuun sieltä internetistä. Täällä on edelleenkin ihan oikea maailma, niin. Vaikka mekin olemme nyt internetissä. Täällä on ihan oikea maailma. Oikeassa maailmassa on oikeasti ihan vitun hauskaa. Siellä pääsee tekemään kaikkea semmoista vitun kivaa, mistä menee pää sekaisin ja genitaalit sekaisin ja vittu vatsa ja vittu pumppu sekaisin. Mitä tää netissä sulle ei mene muuta kuin silmät ristiin ja saat vittu paksut rillit ja vittu nörtti. Totta se on, siis että jos tavallaan niin kuin miettii aina, että ihan sama mikä se ongelma on, jos sua ärsyttää tai vituttaa joku juttu, niin sä pystyt sen mitä kuinkin ratkaisemaan nimenomaan sillä sun omalla työllä. Et aina ensi kerralla, kun sinä ihminen, sä kuuntelet tätä tällä hetkellä, ensi kerralla, kun sä valitat jostain, älä valita, vaan mieti itseksesi, okei, mun on tämä ongelma, mua vituttaa, että mun lapsi huutaa tuolla, saatana, se ei nuku. Me tekee töitä sen eteen, että se nukkuu, me hoitaa sitä. Jos niin, me heitä joku... se vittu, heitä se lapsi vittu jokee. Eipä huuda enää. Ongelmat ratkeentuu yleensä. Tämän kaltaiset ongelmat ratkeentuu kyllä töitä tekemällä. Joo, jos joku ihminen kuolee, niin sä et voi sitä omalla duunilla enää herättää henkiin. Se on oikea ongelma. Se on oikea ongelma. Mutta onko sulla oikeasti oikeita ongelmia? Mietipä ihan tarkkaan. Niin. Niin, se on niinku tavallaan tämä tämmöinen länsimaisen hyvinvointiporsaan ikuinen tämmöinen ongelma, että onko meillä niin asiat niin hyvin, että meillä on niinku, meillä on mahdollisuus, meillä on tarpeeksi rahaa ja vapaa-aikaa masentua ja... Nämä on first world country problems vähän niin sanotusti. Niin, niin. Eli asiat on niin hyvin, niin sitten tehdään niin kuin... Kun sulla on tarve hierarkia niin kuin perusasiat kunnossa. Aina sanotaan, että kun kuvataan ihmisiä jossain vittu getoissa, ajatellaan niin kuin vaikka jossain Brasiliassakin, missä varmasti niin kuin siellä on äärimmäistä köyhyyttä. Ja sitten aina kun näytetään ihmisiä jostain faveloista ja muualta, että täällä ihmiset on niin onnellisia. No, en mä usko, että nekään on ihan hirveän onnellisia, jos sun niin kuin 12 tuntia sun joka päivän olemassaolosta menee siihen, että sä raavit edes niin kuin kourallisen ruokaa kasaan. Ei se varmaan ole sekään mitään onnellista elämää. Mutta siinä vaiheessa, kun sä oot vitun köyhä, jos on slummissa, ja siihen pamahtaa jotkut länsimaisen vittu uutis, niin kuin kanavan kamerat sun nenä eteen, niin mitä sä voit muuta tehdä kuin hymyillä? en mä niin kuin semmoisen glorifioi sitäkään, että niin kuin, et köyhät tai vähemmän materiaalia, sen enemmän onnea. Ei vitussa. Ei sekään pidä paikkaansa. No mä sanon sen näin, että ne osaa iloita pienemmistä asioista. Esimerkiksi sanotaan nyt vaikka, että tässä voidaan vaikka mennä... Joo, se on totta, se on totta. Ollaan kehorakennusdietillä ja sä et saa syö, sulla on vittu elämä vittusin kuplassa. Ja sit sun tyttöystäväs tuo sen juhlamokan sijaan sulle pähkinät suklaa kahviin. Vittu, sä saat siitä ihan sairaat onnet kiksi, ai vittu, huomenna aamulla mä teen taas sen suklaapähkinän kahvin sen purkassa. Niin sä oot siitä pienestymys paljon kiksei. Mutta auta armeijassa, jos sä oot miljardööri ja sulla on kaikki vittu leudut jutut, ja joku tuo sulle suklaapähkinän kahvin, niin kuinka paljon sä voit vittu vähempääkään kiinnostaa suklaapähkinän kahvin? Niin kuin niin Dumbledoreenkin sanoi jossain vaiheessa, että jos hän niin kun lähtee vaikka lomalle, sä vaikka ilmaisen lomareissun, normaali ihminen, ei vittu, me saatiin ilmainen lomareissu, vähän syystä, ja se on niille siistiä juttu, niin sillä se on downgradeaus, voi vittu. Jos joku pääsee Lamborghini, se on sille siistiä juttu, sillä se on ihan arkipäivä, ei saa siitä mitään kikseä. niin kuin, että se, että tavallaan, niin kuin, että sä osaat, että tietenkin, mitä vähemmän sulla on, niin sitä pienemmässä sä osaat myöskin nauttia, ja mitä enemmän sulla on, niin sitä hurjempia juttuja sitä tarvitset, että sä tavallaan myöskin saat sitä. Että siinä mennessä, että köyhemmässä maassa ollaan enemmän onnellisia, niin ne ehkä näkee sen sille, että hei, tuossa on banaani, oi vittu, kiitos, vittu, jees, tämän karma sai banaanin, tiedätkö? Ne ajattelee, että voit tuota onnellinen pelkästään yhdestä banaanista, mutta onko se onnea vai onko se vain niin tavallaan sellainen, niin kuin, että mitä sun eteen yhtäkkiä tapahtuu? Että... Niin. Mutta sitten just ehkä se on se jollain tavalla semmoinen niin kuin se ristiriita ehkä myöskin semmoisessa, että no mä tiedän, miten sä niin kuin koet esimerkiksi, niin kuin, että sullakin nyt, että sä oot tehnyt duunia vitusti ja
myöskin niin kuin esimerkiksi nytkin ajattelen, että sulla, niin kuin just, että sulla kuitenkin on siellä nyt niin kuin, ikään kuin myöskin työn hedelmiä on niin kuin nähtävissä, niin kyllä. Nautitsä nyt niin kuin tosta, mitä sulla on? Mä sanon tällä hetkellä, että mä en ole ikinä eläessäni ollut näin onnellinen kuin nytten. Mutta mä oon tietysti tehnyt tosi paljon töitä sen eteen, että mä oon tässä asemassa. Esimerkiksi niin kun, mä olisin onnellinen, jos mä vaikka näkisin mun vanhemmat nyt livenä. Tiedätkö? Se tekisi mut tosi onnelliseksi. Niin kun, että tietyn kaltaisia juttuja, niin kun ihmiskontakteja ja tällaisia, niin ne ehkä vois vielä niin kun, auttaa. Mutta niin kun, niin, mutta jos mietitään tavallaan tämmöisessä... Mä en ole materialisti. Mä en ole niin materialisti. Nimenomaan niin kuin kuitenkin silleen, että sulla on siinä niin kuin materialistisiakin saavutuksia, just niin kuin, että sä elät siellä kuitenkin niin kuin, semmoista niin kuin, tuommoista lepposaa, mukavaa elämää, on uima-altaat ja kiva kämppä ja systeemit, niin tavallaan se, että kun mä monesti huomaan, että ihmisiä, jotka on hirveän niin yrittelijäitä ja tulee niin kuin sitten sitä taloudellista menestystä, mikä totta kai niin kuin yrittämisen mittari on se, että paljon se yritys tuottaa rahaa. Niin kuin se on se semmoinen selkeä niin kuin mittari, millä sitä menestystä mitataan. Niin mä oon tosi usein näkee sitä, että ne ihmiset, että sit kun sillä rahalla ostetaan niitä erilaisia menestyksen statussymboleja, niin ei niistä oikeasti nautita, vaan se todellinen nautinto on siinä tekemisessä ja siinä, Et kun sulla on 10 000 tilillä, sä haaveilet, että sulla on 1 000 000. Et vittu sit, kun mulla on 1 000 000. Sit kun se 1 000 000, niin se tunnukaan enää miltään, vaan sä haaveilet, että sulla on 10 000 000. Ja sen sijaan, että sä niinku, vittu, silloin kun se on se 10 000 ja sä mietit, että vittu sit, kun mulla on 1 000 000 tilillä se Lambo tossa pihassa, vittu mä ajelen sillä Lambolla ja tiedät, sä niinku käyn syömässä kivasti, fuck that, se on se 1 000 000 tilillä, se Lambo seisoo siinä pihassa, sä vedät sitä vittu jotain niin kuin valmisruokaa jääkaapista, kun sä edelleenkin teet duunia, että se on se 10 000 000 asiatille. Mutta siis niin kuin, tiedätkö, niin kuin tietyn tyyppiset ihmiset, jotka on... Niin kuin... sen takia life, elämä voi mennä ihan vituiksi, jos sulle yhtä kenttäisi kaikki. Niin. Lottovoitto. Se niin kuin, ei ole hyvä. Sun, niin kuin nimenomaan, miksi mä rakastan mun elämää, niin mä teen 7 päivää viikosta. Mä teen keskimäärin 70, ehkä 80 tuntia töitä viikossa. Hmm. Se on tuplamäärä, mitä normaali ahkera ihminen tekee. Niin mä voin sanoa, että mä rakastan mun työtä. Mä sanon, että mä rakastan mun elämää. Mä rakastan nimenomaan tätä hommaa. Niin. Et kun mä en tee sitä materiaalista, tämä, mitä mä tällä hetkellä teen, tekee musta onnellisen. Toki tämä vähän väsyttää, ja mä haaveilen että sit siitä, että joskus, kun mä oon tehnyt tätä tarpeeksi, tämä alkaa vähän väsyttämään, niin sitten mä voin siirtyä sinne elämään sellaisessa maatilalla, ja ehkä tehdä enää tunnin päivässä töitä harrastusmielessä, tehdä yhden podcastin silloin tällöin tai jotain tämän tyylistä. Mutta mä rakastan nimenomaan tätä ja en mä, niin kun, esimerkiksi nämä asiat, mitä mulla täällä on, mitä mä kerroin, mitä mulla on täällä, ne oli kaikki työasioita. Mun sali, se on mun työ. Okei, se uimaalla se ei ole mun työ, mutta siis se tuli tässä kämpän mukana. Kuitenkin silleen kiva juttu, joo, kiva paikka. Mä oon laittanut paljon rahaa tähän mun striimistudioon ja kaikkiin, eli mun tietokoneeseen, eli millä mä teen töitä, mitä mä käytän 10 tuntia päivässä. Ja kaikkiin näihin juttuihin mä oon laittanut siis rahat. Toi leffahuone, mikä meillä on, niin se tuli talon mukana. Tämä on vuokrattu paikka. Eikä en mä sitäkään tavallaan niin kuin ostanut, mä en laittanut rahaa tuollaisiin hupijuttuihin, vaan mä oon laittanut oikeastaan vaan rahaa tähän, mikä vaan on tätä mun työkonseptia. Niin, tavallaan työkalustoa mä oon laittanut sijoittamista valuuttaa. Että sitten työn tekemisestä tulee vielä siistin pää, koska mulla on hyvät työkalut ja näin. Ei silleen niin materiaalisena ei mulla, se on kadonnut ajahoskan myötä. Mutta tietysti tietynlainen kaltainen menestystyö minulla on myös onnellisuutta, että mä voisin vaikka tehdä sen kehonrakennuskilpailujutun joskus. Ja mä voin nostaa ison farmin täältä joskus, mikä on omistus. Ja tietysti tällaisia juttuja, niin sitä varten mä ehkä niin mä grindaan tavallaan, että jotkut grindaa sen takia, että ne saa sen linna ja ne pystyy näyttämään ne lambot. Mutta mä grindaan sen, että mä saan ison farmin ja 200 kanaa ja mulla on banaanipuut ja mä voin häipyä yhteiskunnasta. Eli mä grindaan sen puolesta ja mä pystyn kadotamaan toisen grindaan sen puolesta, niin ne tulee näkyviin. Niin, no siis, joo, koska tavallaan ei muokkaan se, niin kuin, totta kai siis, että kun tekee tuollaisen, mitä tekee, kun on se tietyllä tavalla se tarve jotenkin sylkeä sitä
aivojensa, niin kuin aivokuonaansa maailmalle, niin se näkyvyys on siinä, mutta ei se ole semmoinen, niin kuin, no nyt kun tunnet mut, niin se ei ole semmoinen, mikä mua on silleen ikinä ajanut niin kuin eteenpäin. Ja tavallaan siis taas, kun mä taas on niin kuin silleen esimerkiksi tällä hetkellä niin kuin tässä elämäntilanteessa, niin musta jotenkin taas tuntuu siltä, että mä niin kuin jotenkin nautin niin kuin aivan vitun täysin rinnoin tavallaan siitä, niin kuin mä sanoin jo siitä, että mä en ole mitenkään niin, niin semmoinen kunnianhimoinen, että mä hirveästi tavoittelisin, että okei, mikä on seuraava steppi, mikä on seuraava steppi, miten me viedään, millä me tehdään niin kuin vielä enemmän, blää, blää, blää. Niin kuin, mä niin kuin nautin siitä, mitä mä niin kuin tienaan, mitä mä saan, mitä se mahdollistaa mulle, että se, että mulla on työn ja vapaa-ajan suhde on aivan vitun hyvä tällä hetkellä. Mä vois kuvitellakaan tekeväni 70 tuntia viikossa töitä. En vittu niin kuin ikinä. Mutta mä rakastan sitä, tietysti. Niin, se, kun sä rakastat sitä, se on vitun hienoa. Siis se, ja se mä niin kuin arvostan, se on niin kuin, kuinka erilaisia ihmiset on. Ja just se tavallaan se, että miten niin kuin hienoa nähdä, miten niin kuin, se sun kaltainen ihminen, jota nimenomaan tollainen niin kuin ajaa eteenpäin. Ja sitten taas itse tämmöisenä niin kuin laiskanpulskeana, hedonistina, jonka mielestä on sitten niinku mukavaa tiedota sen verran, että on varaan asua tässä kalliossa pikkukämpässä ja tiedätkö, niinku, silleen tehdä, mitä huvittaa. Että vaikka et mä voisin nyt vaikka niinku, tästä oikeasti hypätä taksiin, mennä tuohon lentokentälle ja ostaa lipun sinne ja olla siellä jonkun aikaa. Siis silleen, niinku, että just tavallaan toi yrittäjämieli, se on mun mielestä hirveän kiinnostava. Ja mä huomaan usein, että sellaiset niinku, ihmiset, jotka on tämmöisiä niinku, niin kuin mä sanoin itseäni laiskaksi, ja okei, se on totta kai sun liioittanut, mä oon kuitenkin siis silleen semmoinen peruslaiskiainen, niin mun kaltaisella ihmisellä on usein hirveä tarve jostain syystä niin kuin dissata yrittäjiä, dissata ahkeria ihmisiä, jotenkin polkea niin kuin heitä alaspäin, kun mä taas oon niin kuin arvostanut ja ihaillut sitä niin kuin just sen takia, että kun sinä ja sun kaltaiset ihmiset olette siinä mielessä niin erilaisia kuin minä, mutta se on hirveän kiinnostavaa. ja ihailtavaa katsoa sitä. Kato, niin. Mun äiti aina sanoi esimerkiksi näin, että ensin työ sitten hupi. Mutta sitten toinen asia oli, että Timo, jos sä teet jotain työtä, tee se kunnolta, jätä tekemättä. Just näin. Ja sen mun mutsi sanoi kanssa, että Timo, jos sulla ei mitään järkevää sanottu, vaan pidä turpa kiinni. No, kolme no sitä sä et ole kyllä noudattanut, mutta... Kaksi kolmesta. Ihan fine. Noja ne opit, mitä mun mutsi sanoi. Ja sit se, mitä mä mun isältä ehkä eniten opin, oli... Mun faija ei tehnyt 10 tuntia töitä. Mun faija teki 12 tai 16 tuntia. Se mun faija teki kaikkensa sen eteen, että meillä lapsilla ja meidän perheellä oli kaikki, mitä me tarvittiin ja haluttiin. Jos mä halusin harrastaa jääkiekkoa, faija mahdollistaa sen. Okei, hän hoitaa, hän maksaa kaiken. Hän aina, mitä ikinä me haluttiin kokea ja tehdä, mun faija piti huolta, että jos sä vittu haluat jotain niin kuin saavuttaa tai kokea tai harrastaa tai jotain, niin hän pitää myös huolen siitä, että se on mahdollista. Se teki kaiken meidän eteen, se teki töitä. Vittu, ei mun faijan olisi saatana tarvinnut tehdä 12-16 tuntia töitä viikossa. Ei varmaan. Olisi voinut vittu käydä, ottaa ei, kaljan kaverinsa kanssa ja olla sen fuck it. Ja pojalle oli varannut pelaa lätkää, fuck it. No pelaa vittu kimpeleen himassa sitten tai jotain, tiedätkö? Niin. Niin, mutta mun faija teki ihan vituusti yrittäjänä töitä sen takia, että meillä on kaikki jutut. Ja mä muistan edelleen, aina kun faija tuli vitun myöhään himaa, kello on 10-11 illalla. Me ollaan just mennessä nukkuun, faija tulee, ovi käy. Mä muistan, kaikki lapset, isi tuli, ja mä juostin aina halaattiin iskää, tiedätkö? Ja se oli iso juttu meille, tiedätkö? Mut se aina sanoi, isi on sitten tosi väsynyt, kun se tulee töissä, on aamusta iltaan, tiedätkö? Mut siinä oli joku juttu, ja mä aina katsoin niin ylös, että mun isä oli mun sankari tavallaan, että se teki niin paljon meidän eteen. Ja mä oon ehkä ollut vähän sellainen ajatus kanssa, koska mä oon nähnyt ja seurannut paljon faijan tehnyt ja tälleen, että mä aina haluan, että mä oon niinku, ja mun vaari oli kanssa samanlainen. Vaari hyppäsi yli 30-vuotiaana eläkkeelle, kun se teki aika hyvin rahaa. Näin, mutta, tai kyllä se vieläkin tekee jotain pikkuhommia, jotain niin sijoittelua, mutta ei se niin päivätyötä ole nähnyt kyllä 30 vuoteen. Mutta siis pointti on se, että näin mut kasvatettiin ja mä aina ajattelin, että mä haluan olla mun isän ja vaarin työmoraalin vertonen, tiedätkö, että jos ne, et mä aina ajattelin, että jos mä joskus, ei vittu, kun ei jaksa tätä hommaa, mä aina ajattelin, että mun faija teki sitä vittu vinkumatta. Niin. Ja sä oot kuitenkin luonut jotain, mikä on niin kuin omaa ja mikä niin kuin lähtee susta itsestäsi ja tavallaan just
tavallaan ehkä just niin kuin... Mun faija sanoi, että oot vaan Timo oma itsestä, oot vaan oma itsestä, että ei sitä mitään muuta, mitä et ole. Niin. Ja en mä tee sitä, mä oon ollut. Ja toihan just tavallaan, niin kuin, just niin kuin, mitä just tossa, niin kuin, mikä on ollut just tavallaan niin kuin mielenkiintoisuus nähdä sitä, että tavallaan just niin kuin, kun viittasin tähän niin kuin tiettyyn sukupolveen vähän just niin kuin, just niin kuin sinä, Joel, Matias, jotka tulitte hyvin samaan aikaan ja olette kaikki luonut niin kuin helvetin hyvän bisneksen elinkeinon tekemällä sitä, niin kuin, niin tekemällä itseänne ikään kuin. Ja sehän on kaikilla on lähtenyt myöskin tuosta bodauksesta, kuntosaliharjoittelusta. Se on ollut kaikilla tässä se niin kuin, jonkunlainen niin kuin avaintekijä ja semmoinen varmasti myöskin semmoinen, uskoisin, että niin kuin bodaaminen ja kun siihen niin kuin perehtyy, niin siitä niin kuin nuorena jo oppii tietyn tyyppistä kurinalaisuutta myöskin sitten niin kuin elämään ja tekemiseen ja siihen ymmärtää sen niin kuin työn tekemisen pitkäjänteisyyden ja monia muita asioita, jos nyt näin niin kuin ruvetaan maalailemaan, niin mun mielestä se on vaan niin hienoa niin kuin nähdä totta kai niin kuin äijän menestys tietysti ennen kaikkea, koska varsinkin kun äijä niin, tyyli on niin, niin suorasukainen, sanotaan tiettyihin asioihin liittyen, mutta niin kuin muutenkin. Se on vähän sellainen tyyppi, että you love it or hate, you know, että se on vähän kuin Rich Pian ehkä, että se on joko, se joko vihaa. Rauha hänen muistolleen. Joo, mutta se on vähän sellainen, että kun on rääväsy ja sanoo, mitä ne asiat on, eikä yhtään pelkästä, se pahoittaa joku mielensä, niin joku pahoittaa varmasti mielensä, mutta... Kunhan ei vaan ole kädenlämpöistä, se on tärkeää. Love it or hate it. Kunhan ei vaan, niin kuin, se ettei herätä mitään, niin se on niin kuin paskin. Jep. Se on näin. Hei, meillä alkaa olla 2 tuntia setsiä tästä takana. Mä en tiedä, kuinka pitkä jengiäksi katsoo näitä ja näin, mutta... Voidaan jatkaa joskus myöhemmin vaikka uudestaan. Niin. Joo, tehdään episode 2, niin jengi varmasti tykkää näistä ja... Mulla olisi ajatuksen ottaa myös semmoisia ryhmäkästejä tyyliä, että tähän voisi ottaa 4-5 henkeä. Mä en oikein löytänyt semmoisia oikealla kaltaisia henkilöitä vielä siihen, mutta jos sulla aikaa riittäisi, niin se olisi yksi hauska. Että, tämä Zencaster näköjään nyt ainakin se näyttää ihan hyvin kestävän tämä yhteys nyt tässä. Joo, tämä toimii, mutta tässä on rajoittajana vaan, pitää Google Chrome ja Windows, että se vähän, no sen... ja jotain nettiyhteyksiä pitää olla kanssa. Kyllä tämä ainakin mulla toimii myöskin PC-llä, ja sitten on Mäkillä myöskin toimii. Okei, mahtavaa. Mulla on Mäkillä tätä käyttöä. Mäkissä piti olla uusi versio, että vanha Mäkki ei toiminut. Joo, joku tämmöinen, joo. Mutta hei, kerro vielä viimeiset terveiset katsojille, onko sulla jotain? No ei kai mitään, siis jos ette ole tsekatkaa, niin otetaan nyt podcast, totta kai se löytyy Spotifysta, YouTubesta. Kyllä noita Renne Korppila podcast-jaksoakin tässä rupeaa tulemaan IG:ssä, löytyy Renne Korppila. Ja mitä muuta? Ei mitään vittu. Eläkää elämäänne itseänne varten, eläkää ketään muita. Just näin, erittäin hyvin sanottu. Hei, kiitos Renne, oli mukava nähdä taas 1,5 vuotta sitten viimeksi nähtiin tälleen. Oli hauska jutella. Kesän mennessä mä oon siellä saarella sun kanssa. Tervetuloa. Täällä on kesän nytte alkamassa. Sen takia mä en tiedä, kuulet sen, mutta mulla on humiinsa ilmastointi tuossa. Täällä on niin saatanan kuuma. Mä pystyn olla tästä. Mä hikoilisin tässä podcastissa ja kuulokin tosiaan limassa. Mulla on pakko pitää ilmastointi päällä tässä. Mutta hei, kiitokset sulle. Kiitos kaikille katsojille. Käykää tsekkaan Renneen tavaraa tuolta description boxista. Siellä löytyy nimenomaan tuo meidän edellinen haastattelu. Odotetaan yhdet linkit löytyy siellä. Laittakaa Renneen seurata Snapissa ja Instagramissa. Ja Emmo snappaa, ei siinä kannata laittaa. IG on se meikäläisen alusta. Olihan vaan snappi. Okei. Laittakaa Instagramissa tai sitten Rennellä on se Irkki-galleria. Facebookin vanisimo. Ei kun MSN, se Windowsin MSN-live. Windows-live-messengen. Tämä on mesessä viesti. No, kirjeitä voi laittaa PL207. Pullo posti lähtee täältä seuraavaksi. Kyyhki, mulla on kyyhkyslakka tässä katolla. Ja sitten jos haluat jotain pientä niin supporttirahaa tuolle Rennelle, niin Renne ottaa tuota oravan nahkojakin ihan vastaan. Oravan nahkoja ja ihan myöskin, kyllä, no en vittinyt sanoa mitään rumaa pilluvitsiä tähän loppuun. No niin. Hei, mä kerron nopea pilluvitsin loppuun, nopea loppu, sitten loppu. Tämä ei ole sitten vitsi, tämä on fakta, tarina. Okay. Oli tutkimus, oli
apinakommuuni jossain eläintarhassa, ja niille apinoille opetettiin käste valuutta. Jokaiselle apinalle annettiin yksi kultakolikko, ja sen niille opetettiin se, kun ne laittaa sen kolikon luukkuun, sieltä tulee banaani tai joku muu herkku. Ja. Heti kun nämä apinat oppi käsitteen valuutta, kaikki miesapinat otti sen kolikon, antoi sen naarasapinalle ja alkoi nussia niitä. Eikä! Fakta! Get the fuck ne out otti, valitsi pillun yli ruokaa, joten jos et saa olla apina, no you know, me kaikki tietää, mistä me ollaan niinku kehitytty, että se on siellä pohjalla kuitenkin se pillu meillä kaikille mielessä. Mutta lopulta kuitenkin, vaikka tästä koe olisi jatkunut pidempään, niin sen laumasta olisi löytynyt se yksi harmaa selkä, jonka ei olisi tarvinnut maksaa sit pillusta, ja sehän teidän pitää pyrkiä olemaan. Ei, kun se harmaa selkä olisi ottanut ne kaikki naarasapinat itselleen. Tuokaa ne kolikot tänne sitten, saatana. Muutama vielä teitä pataan, saatana. Tuu se perseeseen. Kaikki kolikot tänne näin. Kunnon parittaja vitsi. No niin, kiitokset kaikille ensi kertaa. Morjens.